Namaskaram. Before explaining what is self-investigation and self-surrender, we first need to understand why self-investigation and self-surrender are necessary. Eli ennen kuin edes kerrotaan tai selitetään, mistä on kyse itsetutkimuksessa ja antautumisessa, niin ensiksi on kysyttävä, että no, miksi ne ovat tarpeellisia ja miksi niitä tulisi tehdä tai miksi on hyvä niitä harjoittaa. What we are all seeking, we all means all sentient beings are seeking, is happiness. Kaikki elolliset olennot etsivät onnellisuutta. Happiness unalloyed without any misery whatsoever. Sen kaltaista onnellisuutta, missä ei sisälly minkäännäköistä tuskaa tai murheita. But though we're always seeking happiness, whatever happiness we may enjoy, it's always mixed up with suffering, misery, dissatisfaction, or whatever. Mutta normaalisti mitä tahansa onnea me haetaan millä keinoilla tahansa, niin se aina jollain lailla sisältää myös murhetta, surua ja tietynlaista tyytymättömyyttä. According to Bhagavan, the reason why we don't experience unalloyed happiness is we are looking for it in the wrong place. Ja Bhagavanin mukaan syy tähän tyytymättömyyteen on se, että me etsimme onnea väärästä paikasta. That is, we are looking for happiness outside, whereas actually it exists within ourselves. Niin toisin sanoen me etsitään onnea ulkopuoleltamme, vaikka itse asiassa se löytyy meidän sisältä. We think our happiness or misery, it depends on external causes, whereas actually happiness is our own real nature. Eli me ajatellaan tai kuvitellaan, että onnellisuus tulee ulkopuolisista asioista ja niiden tavallaan tyydyttäessä meidät ulkoisesti, vaikka itse asiassa onnellisuus on meidän todellinen luontomme. Bhagavan, that is, we are all seeking happiness because happiness is what is natural to us. Kaikki etsivät onnea, koska se on itse asiassa luonnollista. Että se on ihan luonnollista, että jokainen haluaa olla onnellinen ja etsiä onnea. Bhagavan used to illustrate this with an example. Supposing you have a headache, you want to be free of the headache. Why? Tästä on Bhagavan antoi esimerkin, että kuvitellaan, että sinulla on päänsärky ja haluat päästä siitä eroon. No miksi? Because having a headache is not natural to us. Koska se ei tietenkään luonnollista, että meillä on päänsärky. That is, we are always seeking what is natural and trying to avoid what is unnatural. Eli aina etsitään sitä, mikä on meille luontaista ja vältetään sitä, mikä ei ole meille luonteenomaista. We are seeking happiness because happiness is our own nature. Eli onnellisuutta tosiaan etsitään, koska se on meidän todellinen oikea luonto tai luonteemme. Being unhappy or dissatisfied is not our nature. Eli onnettomuus ja ei-onnellisuus ei ole meidän todellinen luontomme. We can also understand this in another way. Tämä voi ymmärtää myös toisella tavalla. In sleep, we are not aware of anything other than ourselves. Syvässä unessa emme ole tietoisia mistään muusta kuin omasta itsestämme. But we are perfectly happy. Mutta olemme täysin onnellisia. We don't experience any dissatisfaction or unhappiness in sleep. Syvässä unessa ei koeta minkäännäköistä tyytymättömyyttä tai onnettomuutta. If our happiness depended on anything other than ourselves, if happiness was anything other than ourselves, we shouldn't be happy when we're asleep. Eli toisin sanoen, jos meidän onnellisuutemme riippuisi jostain ulkoista asioista ja tahoista ja muista asioista, niin me emme kokisi tämmöistä onnellisuutta syvässä unessa. But in sleep we are perfectly satisfied, perfectly happy, because that is our real nature. Mutta itse asiassa, koska syvässä unessa tunnemme tämmöistä luontaista onnellisuutta, niin kyse on meidän luontaisesta olotilasta. So since happiness is our real nature, in order to experience the infinite happiness that we're all seeking, we need to be aware of ourselves as we actually are. We need to experience our real nature.
Eli jotta saavuttaisimme ja olisimme tietoisia tästä meidän todellista luonnostamme ja onnellisuudestamme, mikä on meidän todellinen luontomme, niin meidän täytyy etsiä ja löytää tämä meidän todellinen luontomme ja itsemme. When this is said, this implies that we don't know what we actually are. Ja näin kun todetaan, niin sit toisin sanoen me ei tiedetä, keitä me oikeasti olemme. But if we are asked, do you know who you are? Our immediate response, oh yes, I know I'm so and so, I'm such and such a person. Niin toisaalta, jos meiltä kysytään, niin kaikki heti ilman muuta vastaa, että totta kai tiedän, kuka olen semmoinen ja semmoinen henkilö. For example, if I say I am Michael, Michael is the name of this body. So that shows I'm experiencing myself now as this body called Michael. Eli esimerkiksi jos hän nyt sanoo, että hän on Michael, niin hän kokee, että tämä keho on hän, joka on Michael, ja niin hän kokee itsensä tällä hetkellä. But can this body be what I actually am? Mutta voiko tämä keho olla se, mikä oikeasti olen? If this body called Michael is what I actually am, I shouldn't be aware of myself when I'm not aware of this body. Eli jos itse asiassa mun todellinen olemus olisi tämä keho, niin en voisi olla tietoinen, tai koska syvässä unessa tätä kehotunnetta ei ole, niin se ei voi olla toisin sanoen se todellinen minä. But in dream, for example, I'm aware of myself, but I'm not aware of this body. I'm aware of some other body as myself. Ja sitten taas toisaalta unennäössä niin on toinen keho, mistä ollaan tietoisia, eli ei tämä fyysinen keho, vaan se unikeho, eli joku toinen keho, mistä on tietoinen. That proves that this body cannot be what I actually am. No se todistaa vielä enemmän, että juuri tämä keho ei ole se, joka minä tai kuka me todellisuudessa olemme. Because if I was actually this body, I couldn't be aware of myself without being aware of this body. Eli jos me olisimme tämä keho, nimenomainen keho, niin emme voisi olla tietoisia itsestämme ilman tätä kehoa. But though the body we experience as ourselves in waking and the body we experience as ourselves in dream are two different bodies, it is essentially the same mind in both states. Eli itse toisaalta vaikka sitten tämä fyysinen keho on eri kuin tämä unikeho, niin periaatteessa ne on kummatkin osa mieltä eri tilassa. So is this mind what we actually are? Sorry? Is this mind what we actually are? Eli onko sitten tämä mieli, joka me todellisuudessa olemme? If this mind were what we actually are, we couldn't be aware of ourselves without being aware of this mind. Eli jos mieli olisi se todellinen minä, niin emme voitaisi olla tietoisia itsestämme ilman tätä mieltä. But in sleep, we are aware of ourselves without being aware of this mind. Mutta kuitenkin syvässä unessa olemme tietoisia, vaikka ei ole mieltä. So this mind cannot be what we actually are. Eli mieli ei voi olla se, joka oikeasti olemme. Many people will object at this point. Oh, no, I'm not aware of anything in sleep. Monet vastustavat tätä ja toteavat, että en ole tietoinen yhtään mistään syvässä unessa. It is true we're not aware of anything. On totta, että me emme ole tietoisia jostakin tai mistään. But we are aware. Mutta olemme tietoisia. That is, we are clearly aware, but we have three different kinds of states. Olemme ihan selvästi tietoisia, että meillä on 3 erilaista tilaa. Or what seem to be 3 different kinds of states. Ainakin vaikuttaa olevan 3 erilaista tilaa. Our present state we take to be waking. Tämä nykyinen tila on se niin sanottu valvetila. There's another state we call dream. Ja toinen tila on unitila. And there's a third state in which we are not aware of anything other than ourselves. Ja sitten on 3. tila, jossa ei ole tietoisia mistään muusta kuin itsestämme. In waking and dream, we're aware of ourselves as a body and we're aware of so many other things. Eli valvetilassa ja unennäössä ollaan tietoisia, että ollaan keho, täällä on keho olemassa ja myös monia muitakin asioita. Whereas in sleep, we are not aware of any body or anything other than ourselves. Tosin taas syvässä unessa ei ole tietoisia yhtään mistään, ei kehosta eikä mistään muustakaan asiasta. So in sleep, there is no content of awareness. There are no objects of awareness. Eli toisin sanoen syvässä unessa ei ole mitään sisältöä tai kohteita olemassa.
but we are clearly aware that we've been in a state in which we were not aware of anything. Mutta ollaan selvästi tietoisia, että olemme olleet tällaisessa tilassa, missä ei ole tietoisia mistään muusta asiasta. If we were not aware while we were asleep, we would be aware of only two states, waking and dream. Niin, eli jos me emme olisi lainkaan tietoisia tästä niin sanotusta syvän unen tilasta, niin me olisimme tietoisia vain kahdesta tilasta, eli valvetilasta ja unennäötilasta. We would be aware of no gap between successive states of waking and dream. Me ei olisi tämmöistä niin kuin mitään välimuotoa ei olisi tässä näiden kahden tilan lisäksi. But we are clearly aware that there are three states, not just these two states. There's another state in which we're not aware of anything. Mutta koska me ollaan todellakin tietoisia, että on kolmas tila olemassa, missä me ei ole tietoisia vaan mistään asioista tai muista asioista. So in order to be aware now that we were in a state in which we were not aware of anything, we must have been aware while we were in that state. This is tricky. So, ollaksemme tietoisia ylipäätänsä mistään tilasta, mistä meidän täytyy olla tietoinen mistä tahansa tilasta me ollaankin, vaikka emme olisi tietoisia mistään niin kuin kohteista tai muista asioista. That is, there is a fundamental awareness that underlies all these three states. Eli toisin sanoen on olemassa ikään kuin tuonne perustana oleva tietoisuus, joka on kaiken näiden kolmen tilan ikään kuin pohjana. That fundamental awareness is our fundamental awareness of our own existence, I am. Eli tämä perustavaa laatua oleva tietoisuus olemassaolostamme on se, mitä sanotaan, että minä olen. That is, now we are aware I am. Nyt ollaan tietoisia siitä, että minä olen. In dream we were aware I am. Unennäössä olimme tietoisia, että minä olen. And in sleep we were aware I am. Ja myös unessa, syvässä unessa olimme tietoisia, että minä olen. But we were not aware of anything other than I am in sleep. Mutta tosiaan syvässä unessa emme ole tietoisia mistään muusta kuin tästä, että minä olen. So that is the basic awareness. Eli se on se perustavaa laatua oleva tietoisuus. Since that is the only thing that we are aware of without a break. Eli koska se on ainut asia, mistä me ollaan tietoisia ilman mitään katkoksia. That is what we actually are. Niin se on se, mikä me todellisuudessa olemme. And as we know from our own experience, when we're aware of when we're aware just I am and nothing else, we are perfectly happy. Ja kuten omasta kokemuksesta tiedetään, että kun ollaan tietoisia vain siitä, että minä olen, niin me ollaan täysin tyytyväisiä. So what is it that prevents us now being aware of ourselves as perfect happiness? Eli mikä sitten estää meitä olevan onnellisia tässä tilassa, mikä on täydellinen onnellisuus tai onni? When we are aware of ourselves as just I am, we are perfectly happy. Eli kun olemme tietoisia pelkästään tästä minä olen, olemme täysin onnellisia. But when we're aware of ourselves as I am this person, this body and mind, we experience happiness mixed with dissatisfaction, with unhappiness. Mutta sitten kun ollaan tietoisia, että minä olen tämä tietty henkilö tai tämä keho, niin sitten siinä on aina mukana tietynlaista tyytymättömyyttä ja murhetta ja onnettomuutta. So in order to experience perfect happiness eternally without a break, we need to be aware of ourselves as just I am eternally and without a break. Eli jotta me saataisiin tämmöinen tuntuma tai koettaisiin tätä todellista onnellisuutta ilman mitään näitä katkoksia ja vaihteluja, niin meidän täytyy tuntea itsemme, keitä me todellisuudessa olemme. Now we are aware I am, but we're not aware just I am. We're aware I am this person, I am this body, I am such and such a person. Eli nyt me ollaan tietoisia tietenkin siitä, että minä olen, mutta sen lisäksi ollaan tietoisia, että olen joku tietty henkilö tai nimi ja niin poispäin, eli ei pelkästään se puhdas oleminen. This awareness, I am this person, is a false awareness of ourselves. Ja tämä ajatus, että minä olen joku tietty henkilö,
on niin kuin virheellinen tai väärä käsitys, keitä me ollaan. That is, it's an erroneous or mistaken awareness of ourselves. Se on siis virheellinen käsitys omasta itsestään. That which is now aware of itself as I am this person, that is what is called ego. Eli se, mikä nyt on tietoinen siitä, että minä olen tämä tietty henkilö, sitä kutsutaan egoksi. We appear as ego in waking and dream, but in sleep this ego subsides and we remain just as I am. Eli tässä valve- ja unennäön tilassa tämmöinen ego ilmenee, ja sitten taas toisaalta tässä syväsunessa on vaan pelkästään se oleminen, minä olen. So the purpose of self-investigation and self-surrender are just to enable us to be aware of ourselves as we actually are. Eli tämän itse tutkimuksen ja antautumisen tarkoitus on nimenomaan tulla tietoiseksi siitä, keitä me todellisuudessa olemme. Though Bhagavan sometimes spoke of these two paths, self-investigation and self-surrender, as if they were two paths, ja vaikka Bhagavan, eli Ramana Maharshi, puhuu joskus siitä, että on olemassa kaksi polkua, että itsetutkimus ja antautuminen, he made it clear that ultimately they're one and the same path. hän toisaalta teki ihan selväksi, että kyse on ihan yhdestä ja samasta polusta. Because when to the extent that we investigate ourselves, that is, to the extent that we turn our attention back within to face ourselves alone, Et siinä määrin, kun tutkimme itsemme, eli käännämme huomioon kohti itseämme ja tutkimme vain sitä itseämme, minää, ego subsides. siinä määrin ego, pitäisikö sanoa, että kaikkoaa tai katoaa. And ego is the self that we need to surrender. Eli toisaalta sitten ego on itse asiassa, joka tässä pitäisi antautua. So by investigating ourselves, by being self-attentive, we are automatically surrendering this ego. Eli itse asiassa tällä huomion kiinnittämisellä itseen, keitä me todellisuudessa olemme, niin sillä tavalla itse asiassa automaattisesti egon niin kuin vaikutus tai egon olemassaolo häipyy. So we cannot truly investigate ourselves without thereby surrendering ourselves. Eli toisin sanoen emme voi oikeastaan tutkia itsemme ilman tätä antautumispuolta myös. And we cannot truly surrender ourselves without investigating ourselves. Ja toisaalta ei voida täysin antautuakaan, ellei tutkita, että oteta selvää, keitä me olemme. So why are they sometimes spoken of as two separate paths? Miksi niistä sitten puhutaan niin kuin ne olisi kaksi eri polkua? Because the path of surrender begins or potentially it begins before the path of self-investigation. No, koska potentiaalisesti tämmöinen antautuminen alkaa yleensä ennen kuin on tämmöistä itse tutkimusta harjoitetta. That is, it begins in the path of bhakti, of devotion to God. Eli toisin sanoen alkaa tämmöisellä palvonnalla esimerkiksi Jumalaa kohtaan. That is, if we truly have love for God, jos me oikeasti rakastamme Jumalaa, we want to give ourselves wholly to God. Haluamme antautua täysin ja kokonaan Jumalalle. But what stands between us and God? No mikä sitten on meidän ja Jumalan välissä? The first thing we notice is that our will, our likes, dislikes, desires, attachments, and so on, these are standing between us and God. Ensinnäkin huomataan tietysti tämä meidän oma tahto, ne mistä tykätään, asiat mistä ei tykätä, omat mieliteot ja mielihalut. Whenever we try to meditate on God, that is to think of a name or a form of God, we find our mind is often going away towards other things. Eli aina kun koitamme meditoida esimerkiksi ja miettiä vain Jumalaa ja muuta, ainoastaan pitää mielemme Jumalassa keskittyneenä, niin kuitenkin huomaamme, että mieli kaikkoaa ihan muihin asioihin. That is, we may sit down with an intention to meditate only on God. Eli meillä on voi olla aikeena, että aion vain keskittyä ja meditoida Jumalaa.
But then we remember we have bills to pay and we've got other things and we don't have enough money, how we're going to manage this problem, how we're going to manage that problem. Our mind starts wandering away to think about other things. No sitten kuitenkin käy niin, että ruvetaan miettimään näitä laskuja, mitä pitää maksaa ja kaikkia muita asioita, tämmöisiä mitkä työasioita tai mitä tahansa muita asioita rupeaa tulemaan mieleen, johon mieli sitten suuntautuu. So then we notice our concern about other things is coming between us and God. That is, we want to think only about God, but all these worries about so many other things, all these interest and concern with other things is taking our mind away from God. Eli tässä huomaa, kuinka vaikka me haluamme keskittyä vain Jumalaan, niin sitten nämä kaikki muut asiat vievät ja tuntuvat vievän meidän huomion pois tästä meidän pyrkimyksestä keskittyy vain Jumalaan, että nämä muut maallisemmat asiat tuntuvat tulevan siihen väliin. So the path of surrender begins with trying to surrender our will to the will of God. Eli tämä itsetutkimuspolku alkaa tästä antautumisen pyrkimyksestä, antautumisella Jumalalle antautumisella. That is, we love God because we believe God is all-knowing, all-powerful and all-loving. Koska rakastamme Jumalaa, koska pidämme häntä kaikki tietävänä, kaikki voipana ja kaikkea rakastavana. Because he is all-knowing, nothing can happen without his knowledge. Koska hän on kaikki tietävä, niin mitä ei voi tapahtua ilman, että hän tietää asiasta. Because he is all-powerful, nothing can happen without his consent. Ja koska hän on kaikki voipa, mitään ei tapahdu ilman hänen hyväksyntää tai tietoa tästä asiasta. And because he is all-loving, nothing can happen but is not good for all those concerned. Ja koska hän on kaikkia rakastava, niin mitään ei voi tapahtua ilman, että hän on tietoinen tai tällä lailla tietoinen tästä tapahtuvasta. So if we are facing any difficulties in our life, if we've got bills to pay but we don't have money to pay, or whatever the difficulties may be, there are so many difficulties. I mean, there are material difficulties in the material world, there are emotional difficulties, relationship difficulties. We all experience so many different types of problems in our life. Eli mitä tahansa ongelmia meille sitten kohdataankaan elämässämme, että on laskujen maksumista ja ihmissuhteen ongelmia ja ties mitä tämmöisiä arkisia asioita, niin mitä lieneekään. But none of these problems could occur if they were not the will of God. Mitään näistä asioista ei itse asiassa voisi tai olla olemassa ilman, että se on Jumalan tahto. We may not understand why God is giving us all these problems. Me ei ehkä ymmärretä, miksi Jumala sitten antaa meille kaikki näitä ongelmia. But since we believe he's all loving, we believe it is only for my own good, but God is allowing all these troubles to come. Ja koska me koemme, että Jumala on kaikki voipa ja rakastava, niin se on kaikki meidän parhaaksemme sitten lopulta kuitenkin, vaikka ei sitä aluksi oikein tahdota ymmärtää. So our aim is to give up our own likes, dislikes, desires, and all the resulting worries and concerns and interests in other things, and just be satisfied with whatever be the will of God, that is my will. Eli kantautuminen on itse asiassa sitä, että me luovutaan kaikista omista toiveista, haluista ja muista ja hyväksytään se, että kaikki mitä meille tapahtuu ja mitä on käsillä, niin on Jumalan tahdon mukaista ja hyväksytään se. This is the path of surrendering our will to the will of God. The more we surrender our will to the will of God, the more our mind is thereby purified. Eli mitä enemmän antaudumme Jumalan tahdolle, niin sitä enemmän meidän oma mielemme puhdistuu. What does it mean when it says the mind is when we talk about purification of mind? Miten se tarkoittaa, kun puhutaan tästä mielen puhdistamisesta? The impurities in our mind are all our likes, dislikes, desires, attachments, and so on. Eli nämä mielen epäpuhtaudet on kaikki nämä halut ja toiveet ja tykkäämiset, ei-tykkäämiset ja kaikki muut tämmöiset omat halumme. So by surrendering our will to God, we are thereby reducing the strength of all these impurities, these likes, dislikes, and so on. Eli antautumalla Jumalalle me tavallaan vähennämme näiden omien toiveiden, halujen ja tykkäämisten ja ei-tykkäämisten niin kuin voimaa.
the more the mind is purified, the more it is clarified. Eli mitä enemmän mieli puhdistuu, sitä kirkkaammaksi se tietysti tulee. So as the mind is clarified, it's able to see more clearly what the root problem is. Eli mitä kirkkaammaksi te osaat sitten mieli tulee, niin sitä helpommin ja selvemmäksi tulee, mikä on se itse juurikysymys, mikä on se ydinongelma tässä. That is, however much we try to give up our own likes, dislikes and so on. Ja se on se, että kuinka paljon tahansa me halutaankin luopua omista haluista ja toiveistamme ja tykkäämisistä ja ei-tykkäämisistä. We may be able to reduce their strength and intensity. Me voidaan ehkä vähentää niiden voimaa ja tämmöistä intensiteettiä. But we cannot give them up entirely. Mutta emme voida luopua niistä kokonaan. Because it is the very nature of ego to have likes, dislikes, desires, attachments and so on. Koska ego luonnostaan on tämmöinen, joka tykkää ja ei tykkää ja tarttuu tiettyihin asioihin ja takertuu, että se on egon luonteenomaista. So if we are to surrender our will entirely to God, we have to surrender ourselves to God. Eli jos haluamme antaa tahtomme antautua Jumalalle, niin meidän täytyy antaa myös antautua myös niin, että meidän oma tahtomme myös luovutetaan Jumalalle. Without surrendering ourselves, we cannot entirely surrender our will. Ilman, että antaudumme itsemme Jumalalle, niin emme voi myöskään sitä tahtoa antaa. Emme voi siitäkään luopua, vaan meidän on luovuttava itsestämme. But how to surrender ourselves? Mutta miten luopuu itsestämme? At that point, God appears in the form of guru. No tässä kohtaa sitten Jumala ilmestyy gurun muodossa, hahmossa. To show us the way to surrender ego. Näyttääksemme ja osoittaaksemme meille, kuinka ego antautuu. That is, Guru explains to us, but ego is nothing but a false awareness of ourself. Eli guru osoittaa sen, että ego ei ole mikään muuta kuin väärä käsitys itsestämme, väärä minäkäsitys. That is, we are not what we now seem to be. Eli me emme ole se, joka nyt, jolta vaikutamme tai tunnumme olevamme. We now seem to be a person. Nyt meistä tuntuu, että olemme joku henkilö. But this I that is aware of itself as I am this person is not our real nature. It's not I in its pure state, pure condition. Eli se minä, joka nyt kokee olevansa nimenomaan tämä tietty henkilö, ei ole se puhdas minä, ei ole se meidän todellinen minä. The I that is aware of itself as I am this person is ego. Se minä, joka kokee, että minä olen tämä henkilö, on juuri tämä ego. So since as ego we're always aware of ourselves as something other than what we actually are. Eli egon näkökulmasta me ollaan aina tietoisia itsestämme jonain muuna kuin oikeasti olemme. Ego is the root problem. Eli ego on se itse juuri ongelma. So we need to surrender this ego. Eli tämä ego on se, mistä meidän on luovuttava tai antauduttava. But how to surrender this ego? Mutta miten se tehdään, miten se tapahtuu? For this we need to understand what is the nature of ego. Tämän on mahdollistamiseksi meidän täytyy tuntea, mikä on egon luonne. That is, Bhagavan has explained this very nicely in Uڵḷadu Nāṟpadu. Bhagavan on kertonut tämän hyvin hienosti ja mukavasti Uڵḷadu Nāṟpadu teoksessa. Particularly in verses 20, 24, 25 and 26. Erityisesti säkeissä 24, 25 ja 26. That is, what he says in verse 24 is, this insentient body does not say I. Eli säkeessä 24 hän sanoi, että tämä ei-tietoinen keho ei sano minä. When he says the body does not say I, he's using the word say there in a metaphorical sense. What he means is this body is not aware of itself as I. Eli tietenkin tämä on metaforinen kysymys tai lause, että meidän keholla ei ole tällaista minä-tunnetta.
se ei totea, että minä. And then in the next sentence, he uses the term satchit, which means existence awareness. Seuraavassa lauseessa hän käyttää sanaa satchit, mikä tarkoittaa oleminen tietoisuus. He says satchit does not rise. Hän sanoi, että tämä satchit ei ilmaannu tai nouse esiin. That is satchit. What he refers to there as satchit is that fundamental awareness I am. Eli tämä satchit, mikä tässä tarkoitetaan, on tämä perustava laatu oleva tietoisuus, minä olen. That is satchit. Sat means existence, chit means awareness. Eli sat on tietoisuus, oleminen ja chit on tietoisuus. So satchit is our fundamental awareness of our own existence. Eli chit on meidän perustava laatu oleva meidän luonteemme tai what we always experience as I am. Joka aina koetaan tietoisuutena minä olen. It Bhagavan says it doesn't rise because it is constant. It neither appears nor disappears. Niin se ei koskaan ilmaannu tai ilmene, vaan se ei tule eikä mene, vaan se on pysyvä, jatkuva. So he says the body isn't aware of itself as I. Satchit doesn't rise. Eli toisin sanoen hän sanoi, että keho ei ole tietoinen mistään minästään tai itsetietoisuudestaan, ja toisaalta sitten tämä satchit-puoli ei ilmaannu ja katoa, vaan se on jatkuva. But in between these two things, one thing called I rises as the extent of a body. Mutta näiden kahden välissä on joku, joka tuntuu ilmaantuvan ikään kuin olemassaoloon ikään kuin tämmöisenä liitännäisenä. When he says in between, he's using that term in a metaphorical sense. Ja taas kerran kyseessä on tämmöinen metaforinen tai vertauskuvallinen ajatus, että näiden kahden eri olemassaolon ja kehon väliin muodostuisi joku tämmöinen erillinen entiteetti. Because satchit, that is the fundamental substance. Koska tämä oleminen tietoisuus on se perussubstanssi tässä. The body is a form. Ja taas keho on muoto. So the relationship between satchit and the body is like the relationship between gold and gold ornaments. Eli jo toisin sanoen tämä tietoisuus, satchit, tietoisuusoleminen, satchit ja kehon välinen suhde on vähän sama kuin kullan ja eri kullasta valmistettujen esineiden. That is, ornaments are different forms, necklaces, rings, bangles, and so on. Eli toisin sanoen kullasta tehdyt muodot voivat erilaisia sormuksia, rannekoruja tai kaulaketjuja. But the substance is one, gold. Mutta se itse perusaines on sama, eli kulta. Likewise, we see so many forms in this world, including the form of our own body. Ja sitä samalla tavalla me nähdään tässä maailmassa niin monia erilaisia eri muotoja, kuten myös oma kehomme. The substance of all these things is satchit. Mutta kaikkien näiden perusolemus on tämä satchit, eli oleminen tietoisuus. So is there any space between, for example, a gold bangle and the gold and the bangle, the form? There's no space, nothing can rise between the two of them. Eli toisin sanoen tässä niin kuin samalla tavalla kuin kullan ja kullasta tehdyn esineen välissä ei oikeastaan ole mitään substanssia, että voiko niitä edes erottaa, että se kulta ja se kultaesine on yksi ja sama. Likewise, nothing can rise between satchit and any of these forms, because all these forms are nothing other than satchit. Samalla tavalla mikään tässä muodostuneessa maailmassakaan ei voi oikeasti olla välissä tämän olemisen tietoisuuden ja muotojen välillä, vaan kaikki tämä on itse asiassa sitä tietoisuutta, tämä olemisen satchittia. So when he uses that term in between, what he means there is, eli kun hän käyttäisi tätä termiä, että näiden kahden välissä ilmaantuisi jotakin. We can illustrate it with an example. Voidaan havainnollistaa esimerkillä. Supposing you read some story in the newspaper and you ask me, is it true? Oletetaan, että luet jonkun artikkelin lehdestä ja kysyt minulta, onko se totta.
I may say it's neither true nor false, but somewhere in between. Voin vastata, että se ei ole totta eikä valhetta, vaan se jotain siinä välissä, siltä väliltä. What does that mean? Mitä se tarkoittaa? That means there are certain elements of truth in the story, and there are certain elements of falsehood. So it's neither entirely true nor entirely false. Eli tosiaan se tarina sit sisältää osan totuuksia ja osan valheita, ja näin ollen se ei ole täysin totta eikä toisaalta täysin valhetta. So when Bhagavan says something rises in between, what he means is it is neither Sat-chit, because Sat-chit doesn't rise, nor is it the body, because the body is not aware of itself as I. Joten se, mikä siihen välissä sit muodostuu, ei voi olla myös tämä Sat-chit, tämä oleminen tietoisuus, eikä toisaalta, joka ei tule ja menee eikä ilmaannu, eikä toisaalta sitten keho myöskään, koska sillä ei oteta minä olen tietoisuutta itsestään. But though it is neither this nor that, it partakes of the properties of both. Vaikka se sitten ei ole kumpaakaan näistä, mikä tähän väliin ilmenee, niin se ottaa kuitenkin ominaisuuksia kummastakin, tästä fyysisestä kehosta sekä tästä tietoisuudesta ja olemisesta. That is, as ego, we are aware of ourselves as I am. Eli egona olemme tietoisia siitä, että minä olen. That awareness I am, we have borrowed from Sat-chit. Eli tuo tietoisuus, että olen olemassa, on lainattua tältä Sat-chit. We borrowed, or rather we misappropriated. Eli ikään kuin lainattiin tai vähän väärin käytetään sitä. But we are not aware of ourselves just as I am. Mutta ei ole täysin tietoisia siitä pelkästään, että minä olen. We're aware of ourselves as I am this body. Olemme tietoisia siitä, että minä olen tämä keho. So just like we misappropriated I am from Sat-chit, we've misappropriated all the limitations of a body from a body. Eli samalla tavalla kuin virheisesti omaksumme asioita tästä oleminen tietoisuusaspektista, niin samalla tavalla otetaan ominaisuuksia sitten taas ikään kuin virheellisesti tästä kehon ominaisuuksista. That's why he says one thing in between, one thing called I rises as the extent of a body. Eli tämän minän väliin jostain tulee tämmöinen joku kehon laajennus tai tämmöinen lisäke. Miksi sitä kutsuisi? That is, when he says to the extent of a body, he means limited to the body. Eli tosiaan rajoittunut, joku tämmöinen osa, mikä on rajoittunut tähän kehoon. In what way is the body limited? Millä tavalla keho on rajallinen? It's obviously limited in space. Se on tietysti ilman muuta tai tilaan nähden rajallinen. It exists here, not there. Se on täällä, mutta ei tuolla. It's also limited in time. Se on myös sidottu aikaan. It was born at one time and it's going to die at one time. Se on syntynyt tiettynä aikana ja kuolee tietyllä hetkellä. And it's also limited in another way. It is limited as a thing. That is, it is different to every other thing. Se on myös sillä tavalla rajallinen, että se on tietyn muotoinen, tietynlainen, toisin kuin taas muut esineet tai asiat. That is, each form is distinct from each other form. Eli jokainen muoto on ikään kuin erillinen toisista muodoista. So now as ego, we're aware of ourselves as I am, but limited to the extent of this body. Eli nyt egon näkövinkkelistä me ollaan tietoisia, että minä olen, mutta rajoittuneita tässä niin kuin kehotietoisuudessa. And then in the next sentence, he says, no, but this is, and then he uses a series of terms. The first term is Uḻḷadu Nāṛpadu. Seuraavassa sakeessa sanoo, että tiedä siis, että tämä on, tiedetään sanalla Uḻḷadu. Uḻḷadu Nāṛpadu. Chit means awareness. Chit tarkoittaa tietoisuutta. Jada means what is not aware. Jada tarkoittaa jotakin, mikä ei ole tietoinen. And granti means a not. Ja granti tarkoittaa solmua. That is, chit is the I am portion of I am this body. Eli chit on tämä minä olen osa, minä olen tämä keho. Jada is the
body portion of I am this body. Ja jada on sitten tämä kehon osuus tässä. And the identification of I am with this body, that is the not. Ja tämä solmu on sitten tämä identifioiminen siihen, että minä olen tämä keho, tämä solmukohta. That is two things. Awareness and this body are entangled together as if they were one thing. Eli tässä niin kuin kaksi eri asiaa, keho ja tietoisuus on ikään kuin sotkeutuneet tai yhtyneet toisiinsa ikään kuin solmuksi. Awareness is I am, the body is not aware. Eli tietoisuus minä olen ja sitten toisaalta keho, joka ei ole tietoinen. So these two things are entangled and formed into a knot. Eli nämä kaksi erillistä asiaa ikään kuin tuntuvat olevan kietoutuneet toisiinsa solmuksi. So this I that rises as the extent of a body, this is Chitjara Granti. And the next term he uses is bondage. It is so long as we limit ourselves to this body, we are seemingly bound. We're no longer free. Eli seuraavaksi sitten tämän Chitjara Grantin jälkeen on tämmöinen kuin sitoutuminen tai sidottuna oleminen, eli säkeessä 26, jossa me ikään kuin ei olla enää vapaita, vaan me ollaan jotenkin rajattuja ja sidottuja. It is also jiva. Jiva means the soul. Sitä myös kutsutaan sanalla jiva, joka tarkoittaa sielu tai yksilö. That is the individuality, we can say. Se on se meidän yksilöllisyytemme. It is also the subtle body. Se on myös tämä niin sanottu hienojakoinen keho, hieno keho. I won't explain this too much, but it's in connection with the philosophy of Advaita. Bhagavan is using this term subtle body in a very different sense to the sense in which it's usually used. Ja tässä Bhagavan käyttää tätä hieno keho tai ruumis vähän täysin eri lailla kuin yleensä Advaitassa esimerkiksi on ollut tapana käyttää. But it's not necessary to go into that now. I think that would be a bit of a digression. Joo, eli ei mennä siihen tässä kohtaa. It is also a hande, that means ego. Se on myös ego, hande. It is also this samsara. Se on myös tämä samsara. Samsara is a word that means samsara literally means it's well moving. It refers to wandering, revolving, perpetual movement, restless activity, worldly existence, or more generally, I mean, the term in sense in which it's generally used is the continuous cycle of birth and death. Samsara, joka nyt käsittää jonkinnäköisen liikkeenä, liikkuvuutena ja yleisesti se tunnetaan tämmöisenä syntymän ja kuoleman kehänä tai pyöränä. That is, birth and death are only for the body. Eli toisin sanoen tämä syntyminen ja kuoleminen on vain kehon osa tai kehoa varten. But so long as we mistake ourselves to be a body, we'll be experiencing one body after another. So that's what's called the cycle of birth and death. Mutta niin kauan kun me samaistamme itsemme tähän kehoon tai johonkin kehoon, niin se pitää yllä tätä syntymän ja kuoleman kiertokulkua. That is, according to Bhagavan, any state in which we take ourselves to be a body, in which we are aware of ourselves as a body, is only a dream. Eli toisin sanoen Bhagavanin mukaan mikä tahansa tila, missä me pidetään itsemme kehona, minä tahansa kehona, on vain uni. The dreamer is ego. Ja unen näkijä on ego. It is the nature of the dreamer to dream. Se on luonnollista unen näkijän nähdä unta. So long as we rise as ego, we will be dreaming one dream after another. Ja niin kauan kun noustaa kehona ikään kuin olemassaoloon, me nähdään unta tavalla tai toisella. That endless, long series of dreams, one dream after another, is what is called samsara, the cycle of birth and death. Ja, eli toisin sanoen tämä jatkuva, tuntuu, että loputon unien näkemisen kehä tai kierto on tämä, mitä kutsutaan toisin sanoen samsaraksi. And finally he says this false ego is also mind. Ja lopuksi Bhagavan toteaa, että tämä
väärä minä-tietoisuus on ego, on itse asiassa mieli. That is, as he explained elsewhere, though the term mind is often used as a collective name to refer to all thoughts. Eli tässä kohtaa tämä mieli, yleensä se todetaan tai käsitetään sellaiseksi ajatusten niin kuin tämmöisestä koostumuksesta monista asioista, eli monista ajatusten miksi sen sanon, koosteesta ikään kuin. Of all thoughts, the first thought, the root thought, is the thought called I. Mutta kaikista näistä ajatuksista se juuriajatus on tämä minä-ajatus. That is, all other thoughts exist only in the view of the thought called I, that is ego. Eli kaikki muut toiset ajatukset on vain sen minä-ajatuksen niin kuin näkövinkkelistä, että tarvitaan se minä-ajatus, jotta on muita ajatuksia. Because though ego is just a thought, it's a thought endowed with awareness. Koska vaikka ego onkin pelkästään ajatus, se on kuitenkin, liittyy tähän tietoisuuteen, se on liitännäinen siihen. Whereas no other thought is aware of anything. Kun taas muut ajatukset itsessään ei ole tietoisia mistään. So all other thoughts exist only in the view of ego. Eli toisin sanoen kaikki muut ajatukset ovat olemassa ja liittyvät ainoastaan tähän ego-ajatukseen. So ego is the root of all thoughts. Toisin sanoen ego on kaikkien muiden ajatusten niin kuin juuri tai perusta. Other thoughts are changing. Muut ajatukset tulevat ja menevät. But so long as ego rises, it's the same ego throughout. Mutta niin kauan kuin ego ilmaantuu, se on se sama ego kaiken aikaa. So though the term mind is used as a collective term for all thoughts, what the mind essentially is only ego. Et vaikka tosiaan mieli käsitetään tämmöisenä ajatusten kokoelmana, niin periaatteessa se on itse asiassa vaan tämä ego. It's in that sense that he says here, mind is nothing but this I that rises between body and Satchit. Eli tässä mielessä Bhagavan sanoo, että tämä minä ei ole mikään muu kuin se ajatus, mikä nousee tämän tietoisuuden ja kehon väliin. So that's verse 24 of Uڵḷadu Nāṛpadu. The next verse is arguably the most important verse of Bhagavan's teachings, because the very core principles of Bhagavan's teachings are contained in this verse. Eli itse asiassa kaikki tämä äsken olikin itse asiassa vielä liittyy säkeeseen 24, mutta tämä seuraava säke 25 on oikeastaan, voi sanoa, yksi tärkeimpiä Bhagavanin opetuksiin liittyviä säkeitä, ja on se itse ihan se ydinasia ja opetus Bhagavanin opetuksessa. That is, in the last line of this verse, Bhagavan describes ego as uruvatrapeyahande. That means formless phantom ego. Eli siinä säkeen viimeisessä lauseessa Bhagavan kuvaa tätä egoa tämmöisenä haamuna tai tämmöisenä muodottomana haamuna, joka ilmenee. Why does he call ego a formless phantom? Miksi hän kutsuu egoa muodottomaksi haamuksi? This is what is explained in the previous verse. Tämä on se, mistä tästä kerrottiin edellisessä säkeessä. That is, ego is neither the body, nor is it Satchit. Koska se ego ei ole kumpikaan, se ei ole keho, eikä se ole myöskään tämä oleminen tietoisuus, Satchit. But it misappropriates the properties of both. Mutta se omaksuu ominaisuuksia kummaltakin taholta. So it is formless because it has no form of its own. Joten se on muodoton, koska se ei omaa mitään omaa muotoa. It borrows the form of a body, but it itself has no form. Se lainaa tietysti keholta muodon, mutta itsellään tällä egolla ei ole mitään muotoa. And it's a phantom or a ghost because it's got no substance of its own. Ja se on taas haamu sen takia, että sillä ei ole mitään niin kuin substanssia, sisältöä itsessään. That is, it borrows its substance, I am, from Satchit. Koska se lainaa olemassaolonsa tältä Satchit, oleminen tietoisuuspuolelta. So it neither has a form of its own, nor does it have a substance of its own. Eli sillä ei ole omaa substanssia eikä omaa muotoakaan, kummatkin on ikään kuin lainattua. So it doesn't actually exist. Eli se ei oikeastaan ole olemassakaan.
but unfortunately it seems to exist. Mutta valitettavasti se vaikuttaa ja tuntuu olevan olemassa. And it is the root of all problems. Ja se on kaikkien ongelmien juuri. So, talking about this formless phantom ego, from the beginning of the verse, what he says is, grasping form, it comes into existence. Eli tästä muodottomasta haamusta, kun hän puhuu, niin se tarrautumalla johonkin muotoihin, se vaikuttaa olevan olemassa. Grasping form, it stands. Ja näin muotoihin takertumalla se ilmenee, tai pysyy olemassa olevana. Grasping and feeding on forms, it flourishes abundantly. Ja tällä lailla tarttuen yhä enemmän muotoihin se kasvaa kasvamistaan ja on olemassa. Leaving one form, it grasps another form. Eli vähän kuin katepillari jättää jonkun muodon, niin tarttuu samalla kuitenkin johonkin toiseen muotoon. If sought, it takes flight. Jos sitä tutkitaan, se häviää. So what does this mean when he says grasping form, it comes into existence, grasping form, it stands, grasping and feeding on forms, it flourishes abundantly? No mitä tämä sitten tarkoittaa tämmöinen, että tarttuu eri muotoihin, se on ikään kuin olemassa ja ikään kuin kasvaa kasvamistaan tarttuen vielä lisää erilaisiin muotoihin. Mitä tämä tarkoittaa? Mitä täällä tarkoitetaan? That is, grasping form is the very nature of ego. Se tarkoittaa sitä, että egon ihan perusluonteeseen kuuluu tämmöinen muotoihin takertuminen tai tarttuminen. It cannot come into existence, stand or flourish without grasping form. Kun se tulee olemassa olevaksi, niin se ei voi olla olemassa ilman, että se tarttuu johonkin muotoihin. That is, as soon as ego comes into existence, it's aware of itself as I am this body. Eli toisin sanoen heti kun ego ilmenee, se on tietoinen muodosta, eli minä olen tämä keho. And so long as it stands, it continues to be aware of itself as I am this body. Ja niin kauan kun se on olemassa, se kokee olevansa tämä keho. So the first form this ego grasps is the body that it takes to be itself. Eli ensimmäinen muoto tai hahmo, minkä se omaksuu, on tämä keho tietysti. But as soon as ego is aware of itself as I am this body, it's also aware of so many other forms. Mutta toisaalta heti kun ego on tietoinen siitä, että minä olen tämä keho, niin se on myös tietoinen kaikista muistakin muodoista. So the two fundamental characteristics of ego, it is that which is aware of itself as I am this body. Eli egon kaksi karakteria on, että minä olen tämä keho. And consequently it is that which is aware of other forms. Ja myös sit sen seurauksena se on tietoinen myös kaikista muista muodoista. That is, it's only when we're aware of ourselves as I am a form that we can be aware of other forms. Toisin sanoen meidän täytyy ensiksi olla tietoisia siitä, että minä olen joku tietty muoto tai hahmo, ennen kuin me voidaan olla tietoisia muista muodoista ja hahmoista. So in the third sentence, when he says grasping and feeding on forms, he's talking not only about this body, he's talking about other forms. That is, the ego is always, how does it grasp forms? Eli tässä kun puhutaan, että tarttuen ja hakeutuen eri muotoihin, niin kuinka se takertuu näihin muotoihin? Mitä se tarkoittaa? It grasps forms by attending to them. Eli se takertuu toisin sanoen näihin eri muotoihin kiinnittämällä huomioon tai keskittymällä niihin. So the nature of ego is to be always turning its attention away from itself towards other things. Eli toisin sanoen egon luonne on se, että se kääntää huomion itsestään pois tarttuen näihin kohteisiin ja muihin asioihin. That is, throughout the waking and dream states, we're aware of ourselves as I am this body, and we're aware of other forms. Ja näin olen tässä unen valvetilan ja unen näön aikana ollaan tietoisia, että minä olen tämä keho, ja ollaan sitten toisaalta tietoisia myös näistä muista muodoista. We cannot stand and we cannot flourish without grasping form. Emme voi olla olemassa ilman, että on tämmöistä tarttumista johonkin tiettyyn muotoon.
the more we allow our attention to go away from ourselves towards other things, the more, that's what Bhagavan calls grasping and feeding on form. Eli mitä enemmän annamme tämän huomiomme ja kiinnittyy näihin ulkopuolisiin hahmoihin ja muotoihin, eli mikä Bhagavan tarkoittaa, että mitä enemmän me tartumme ja takerrumme näihin ulkoisiin muotoihin. So attending to forms. Forms means here not just material forms, any kind of form, any thought, feeling, idea, emotion, desire, like, dislike, they're all forms. We can take it to mean phenomena. Any kind of phenomenon is a form. Eli tässä oikeastaan mikä tahansa ilmiö on muoto. Ei pelkästään tässä siis tarkoiteta jotain tiettyä muotoa, vaikka keho, ruumis, keho, vaan myös ihan ajatukset, tunteet, koko tämä ilmiö, kaikki mikä on ilmaantunut on muotoa. We can also take it to mean object. Tietysti se voi myös tarkoittaa objektia. That is, ego is the subject. Everything known by it is objects. Toisin sanoen ego on tässä se subjekti ja kaikki muu, mistä se on tietoinen, on objekti. So ego is constantly knowing objects, constantly aware of phenomena. Eli ego on toisin sanoen jatkuvasti tietoinen kohteista, koko ajan tietoinen jostain ilmiöstä. This is the food on which ego lives and thrives. Tämä on se egon ruoka, millä se ruokkii itseään. Because it cannot come into existence or stand without grasping form. As soon as it leaves one form, it grasps another form. Ja koska ego ei pysty olemaan tosiaan olemassa ilman, että se on takertunut johonkin tiettyyn muotokäsitykseen tai muotoon. Heti jos se päästään yhdestä muodosta irti, niin se takertuu johonkin toiseen muotoon. But the most important sentence in this verse is the next sentence, Teidinal autum pidicum. That literally means if sought, it takes flight. Ja se tärkein lause tässä on sitten tämä seuraava, että jos sitä tutkitaan tai etsitään tätä egoa, niin se häviää tai katoaa. What does Bhagavan mean by this? Mitä Bhagavan täällä tarkoittaa? That is, so long as ego is grasping forms, that's nourishing it. It's keeping it go. It's sustaining the illusion, but of ego. Eli egon illuusio säilyy niin kauan, kun se jatkaa tätä muotoihin takertumista ja tarttumista, niin kauan sen oma olemassaolo tuntuu jatkuvan. All the forms it grasps are things other than itself. Ja kaikki muodot, mihin ego tarttuu, on jotain muuta kuin se on oma itse tai se ego itse. Because ego itself is a formless phantom. Koska ego itse on tämä hahmoton, muodoton haamu. So none of the forms it grasps are actually itself. Eli toisin sanoen mikään näistä muodoista, mihin ego tarttuu, ei ole se oma itse. So if instead of grasping other things, it tries to grasp itself. Joten sen sijaan, että se tarttuu nyt johonkin muihin asioihin, se yrittää tarttua oman itsensä tai kiinnittyä omaan itsensä. That is, instead of looking outwards towards other things, if it tries to look back within towards itself. Eli toisaalta sen sijaan, että katsoo ulospäin, jos se yrittää kääntyä sisäänpäin ja katsoa itseään. That's what Bhagavan means by if sought. That is, if it seeks itself, if it tries to know itself. Eli tämä on mitä Bhagavan tarkoittaa, että jos ego yrittää itseään tutkia tai etsiä. It will take flight. Se häviää ja katoaa. That means it will subside and disappear. Tarkoittaa sitä, että se vajoaa tai katoaa ja häviää. So what are we to understand from this verse? Eli mitä meidän tulisi ymmärtää tästä säkeistä? Ego thrives on attending to things other than itself. Ego olemassaolo perustuu tähän tarttumalla johonkin muuhun kuin omaa itseensä, johonkin muuhun kohteeseen. But since it cannot stand without attending to other things, if it tries to attend only to itself, it will thereby subside. Eli koska tämä ainut tapa egon pysyä olemassa on tämä tarttuminen muihin kohteisiin, heti jos yrittää kiinnittää ego itseensä huomioon, se katoaa. This is the secret. This is the reason why self-investigation produces the result it does. Tämä on se syy, miksi itsetutkimus
saa aikaiseksi sen tuloksen, mikä sinne sitten, minkä se saa aikaiseksi. That is the nature of ego is always to be attending to things other than itself. Ja se on se, kun egon luonne on se, että se aina haluaa keskittyä johonkin muuhun kuin oma itseensä, johonkin kohteeseen. If it tries to attend to itself, it will subside and disappear. Jos se yrittää kiinnittää huomion itseensä, se vajoaa tai katoaa ja katoaa. Because it's a formless phantom, it cannot stand without grasping forms. Ja juuri tästä syystä, koska se on muodoton haamu, niin se ei voi olla olemassa muuten kuin tarttumalla eri muotoja. If it tries to grasp itself, it will subside. Eli jos se yrittää tarttua omaan itsensä, se häviää. So such is the nature of ego. This is why the only way to surrender ego is to investigate it. Ja tämä on niin kuin egon luonne, eli on ainoa tapa egon antautumiselle on tutkia itseään, ego tutkii itseään. That is, so long as we're attending to anything other than ourselves, we are nourishing and sustaining ego. Eli niin kauan kuin huomioon kiinnittyy mihinkään muuhun kuin omaa itseämme, me vaan ruokimme tätä ego-käsitystä itsestämme. So long as, for example, so long as we take God to be something other than ourselves, vaikka esimerkiksi niin kauan kuin pidetään Jumalaa jonain muuna kuin oma itsemme. That is, we are imagining God to be some kind of form. Eli toisin sanoen kuvitellaan, että Jumala on joku tietty muoto tai hahmo. So by meditating on God as something other than ourselves, we are thereby perpetuating ego. Eli kuvitellen näin, että Jumala on joku muu kuin meidän oma itsemme. Me tavallaan ruokimme tätä egoa tällä tavoin. So if we are to surrender ourselves completely to God, we need to give up the idea that God is any form, anything other than ourselves. Eli jos me haluamme oikeasti antautua Jumalalle, niin meidän on luovuttava tästä ajatuksesta, että Jumala on joku muu erillinen kuin me. We need to recognize and accept the fact that God is that pure awareness that is always shining in our heart as I am. Hyväksyy se asia, että Jumala on aina sydämessämme loistava tietoisuus, minä olen. So we need to give up attending to any form, even to the divine form of God. Eli meidän on luovuttava kaikista näistä muodoista, jopa näistä jumalallisista kohteista tai ilmiöistä. And try to hold only on to that I am. Ja pitää kiinni ainoastaan tästä minä olen tietoisuudesta. We can say this in another way. Ego doesn't actually exist, but it seems to exist so long as it's looking away from itself. Mutta voi sanoa toisellakin tavalla, että niin kauan kun emme katso itseämme tai tutki itseämme, ego tuntuu olevan olemassa, vaikuttaa olevan olemassa. But if it looks at itself, there's nothing to be found. Mutta jos se kääntää katseensa itseään kohti, niin ei ole mitään nähtävissä. The relationship between the pure awareness I am and ego is like the relationship between a rope and the snake that the rope seems to be. Minä olen ja egon suhde on vähän samanlainen kuin tämä klassinen esimerkki tästä köydestä ja käärmeestä. If we see a rope and mistake it to be a snake, eli jos me nähdään köydenpätkä ja pidetään sitä virheellisesti käärmeenä, how can we kill the snake? Kuinka voidaan tappaa käärme? The only way is to look at it very carefully. Ainoa keino on katsoa sitä hyvin tarkkaan. If we look at it carefully enough, we'll see, oh, it's only a rope. Jos me katsomme sitä hyvin tarkkaan, huomaamme, hei, se onkin vaan köysi. It was never a snake. Eikä se koskaan ollutkaan käärme. So in effect, we've killed the snake. Tavallaan tapoimme käärmeen. Of course, we haven't really killed it because it was never there. Eikä oikeastaan semmoista koskaan ei ollut olemassakaan. But the fear that it caused is obliterated because we now know, oh, it's not a snake, it's just a rope. Mutta se pelko, minkä se aikaiseksi oli kuitenkin ihan todellinen, mutta nyt me tiedetään, että okei, se ei ollutkaan käärme, vaan se oli köysi. Likewise, this ego
seems to exist because we don't look at it carefully enough. Samalla tavoin tämä ego tuntuu olevan olemassa, koska me ei katsota sitä tarpeeksi tarkkaan. That is, we seem to be ego only so long as we're looking at other things. Se tuntuu, että me olemme ego niin kauan, kun me kiinnitämme huomion kaikkiin muihin asioihin. If we look at ourselves carefully enough, we will see, we are not ego, we are just pure awareness. Eli jos kiinnitämme huomion itsemme tarpeeksi tarkasti, huomaamme, että hei, emme olekaan ego, vaan olemme tämä tietoisuus, minä olen. There never was any such thing as ego. Eikä mitään semmoista niin sanottua egoa ollut koskaan olemassakaan. There's only pure awareness. On vain puhdas tietoisuus. That is what we are, that is our aim. Tämä on tämä meidän tavoite tässä. But some people hear this teaching of Bhagavan that there's no ego. Jotkut ihmiset, kun kuulee tämän Bhagavanin opetuksen, että ei ole olemassa mitään egoa. And they say, no ego, then no problem. Sanovat, että hei, no jos ei ole egoa, niin ei tässä ole mitään ongelmiakaan. But there is a problem because no ego doesn't actually exist, it seems to exist. Niin, että vaikka siis, koska ego tuntuu olevan olemassa, niin se ongelmakin on kyllä ikään kuin olemassa. So if we want to be free of all our problems, we need to actually see what we actually are. Ja, eli jos halutaan päästä eroon kaikista ongelmistamme, niin meidän täytyy tietää ja tuntea, keitä me oikeasti olemme. Because only then will it be our actual experience. There's no such thing as ego at all. Koska vasta silloin siitä tulee meille todellinen kokemus siitä, että ei ole olemassa mitään egoa. Se on ihan muoto. I would just, now this is the end of verse 25. I'll just go on briefly to talk about verse 26, because that wraps up these three core verses. Okay. What he says in verse 26 is, if ego comes into existence, everything comes into existence. Eli tämmöinen kooste, säkeestä 26 oikeastaan on koostettuna tämä koko edeltä oleva. Eli kun ego ilmaantuu, kaikki ilmaantuu. It is only when we rise as ego, but all other things seem to exist. Eli aina silloin, kun me tunnumme olevan ja nousevan kehona olemassaoloon, kaikki muukin ilmenee ja ilmaantuu. That is, whether in waking or in dream, whenever we rise as ego, we're aware of multiplicity. Eli valvetilassa unennäössä näinhän käy, että kun me ilmaannumme tai ilmennymme egona, niin kaikki muukin tämä moninaisuus ilmenee ja ilmaantuu. But in sleep, when we don't rise as ego, we're not aware of anything other than ourselves. Mutta syvässä unessa, kun tämä ego ei ilmaannu ja ilmene, emme ole tietoisia mistään muusta kuin omasta itsestämme. So what he says in this verse 26, he first says, if ego comes into existence, everything comes into existence. Eli se, mitä tässä säkeestä sanotaan, että jos keho ilmenee, kaikki ilmenee. If ego doesn't exist, everything doesn't exist. Ja jos ego ei ilmaannu tai ilmene, mikään muukaan ei ilmene. Ego itself is everything. Toisin sanoen ego on kaikki. Therefore, investigating what this ego is giving up everything. Näin ollen, kun tutkimme, mikä tämä ego on tätä antaudumme kokonaan. Why does he say that? Because if we investigate ego will disappear and everything else will disappear along with it. Miksi näin? No siksi, että kun tutkimme egoa, mikä se on, ego katoaa ja sen myötä kaikki muutkin asiat katoavat. There are just a few things to say on this. When he says ego itself is everything, what exactly does he mean by that? Kun hän sanoo tässä, että ego itse on kaikki, mitä sillä sitten tarkoitetaan tässä? That is, as I said earlier, the nature of ego is always to be aware of itself as I am this body. Ja koska egon luonne, kuten aikaisemmin mainitsin, on tämä tietoisuus, että minä olen tämä keho. And as soon as we're aware of ourselves as I am this body, we're aware of other things. Ja heti kun ollaan tietoisia siitä, että minä olen tämä keho, niin ollaan tietoisia sitten kaikista muistakin asioista. So perception of other things is the very nature of ego. Eli luonteenomaista egolle on juuri tämä olla tietoinen ja havaita muita asioita. Other things don't exist independent of our perception of them.
Eli nämä muut asiat ei ole olemassa itsenäisesti ilman, että ollaan tietoisia tai niitä havaitaan. So being aware of other things is the very nature of ego. Eli tämä on tosiaan, egon varsinainen luonne on tämä, että on tietoinen muista asioista. And those other things don't exist independent of ego. Ja nämä muut asiat ei ole itsenäisesti olemassa ilman egoa. So in effect, ego itself is everything. Joten toisin sanoen ego itse on nämä kaikki tai kaikki. That is like saying the whole dream is the dreamer. Se on vähän niin kuin sanoisin, että koko unen näkö tai uni oli uneksia. When we dream a dream, what are we seeing in the dream? Et kun me näemme unta, niin mitä me nähdään siinä unta nähdessämme? We are seeing a world with so many people and so many things. Nähdään maailma ja paljon ihmisiä ja niin monia eri asioita. But what are all these things? Mutta mitä nämä kaikki asiat ovat? It's all our own mind, actually, we are seeing as all this. Se on itse asiassa meidän oma mielemme, mitä me siinä nähdään. So the dreamer is seeing itself as the dream. Eli unen näkijä itse näkee itsensä sen unen muodossa. Likewise, as ego, we are seeing ourselves as all this multiplicity. Ja sama vastaavasti tänä egona me nähdään nyt kaikki tämä moninaisuus ympärillämme. So that's why Bhagavan says ego itself is everything. No tästä syystä Bhagavan sitten sanoo, että ego on itsessään kaikki. And what he says in the last sentence is also very important. Investigating what this ego is giving up everything. Ja viimeisen lauseen tärkeys on myös siinä, että kun tutkimme tätä egoa, luovumme myös kaikesta. That is, so long as we have desires and attachments for things other than ourselves, Eli niin kauan kun meillä on näitä toiveita ja haluja johonkin muita asioita kohtaan kuin itseämme, we are not willing to let go of them. emme ole valmiita luopumaan niistä. It is this lack of willingness to let go of everything else that makes it seem difficult to investigate ourselves. Tästä se haluttomuus luopua näistä muista asioista tekee sen, että tuntuu, että tämä on niin vaikeaa tämä tämmöinen luopuminen tai antautuminen. That is, Bhagavan has said, knowing ourselves is the easiest of all things. Tämän takia Bhagavan sanoi, että itsensä tunteminen on kaikista asioista niin helpoin asia. That is, knowing ourselves as we actually are is easiest thing of all. Eli tuntea itsemme sellaisen kuin oikeasti olemme on kaikkein helpoin asia. But when we try to investigate ourselves, we say, oh, it's so difficult. Mutta kun yritetään tutkia itsemme, toteamme, että se on niin hirveän vaikeaa. So is Bhagavan wrong? Onko Bhagavan siis väärässä? Or are we wrong? Vai ollaanko me väärässä? Bhagavan is right. Bhagavan taitaa olla oikeassa. It is very easy. Se on hyvin helppoa. It seems very difficult because we're not ready to let go of other things. Se vaikuttaa tai tuntuu vaikealta, koska me ei ole valmiita luopumaan asioista. That is, until we are ready to surrender ourselves entirely, and surrendering ourselves means surrendering everything else along with ourselves. Eli kunnes olemme valmiita luopumaan kaikesta, eli luopumaan omasta itsestämme ja luovutaan sillä tavalla kaikesta muustakin. We will not be willing to turn within to face ourselves alone. Emme ole valmiita kääntymään kohti itseämme, nähdäksemme vain itsemme. That is, now our attention is facing outwards towards other things. Eli nyt huomiomme on keskittynyt ulospäin muihin asioihin ja kohteisiin. All we need to do to know what we actually are is simply to turn our attention around 180 degrees to face ourselves alone. Ainoa, mitä meidän tarvitsee tehdä, on kääntää katsemme 180 astetta sisäänpäin ja nähdä, keitä me oikeasti olemme. But in order to turn our attention 180 degrees, we must be willing to let go of everything else. Mutta jotta me pystytään kääntymään se 180 astetta, niin meidän täytyy luopua kaikista muista asioista. Letting go of other things is not difficult. Muista asioista luopuminen ei ole vaikeaa. We all let go of other things every day. Me kaikki luovutaan kaikesta joka päivä, when we fall asleep. kun nukahdamme. But why are we not afraid to fall asleep? Miksi me ei pelätä tätä nukahtamista? Because we know next morning we'll pop up again. Koska tiedetään, että seuraavan päivänä taas ollaan. And this world will pop up along with us. Ja samoin tämä koko maailma. But if we turn within to see ourselves, we will eradicate ego permanently. Mutta jos me käännymme kohti itsemme tutkiaksemme, keitä olemme,
niin ego kaikkoaa lopullisesti. So until we are ready to rest eternally in the blissful state of sleep, we will not be willing, there will be constant resistance to turning within. Eli niin kauan kun me ei ole valmiita olemaan tässä unen iäisessä olemassaolomuodossa tai olemassaolossa, niin meillä tulee olla aina tämmöistä vastustusta kääntyä sisäänpäin. But if we have read Bhagavan's teachings and thought about them deeply, and if we are sufficiently convinced that happiness is our real nature, mutta jos me ollaan tutkittu Bhagavanin opetuksia ja vakuututtu siitä, että onnellisuus on meidän todellinen oma luontomme. Our aim should be to give up all our desires and attachments and be willing to turn within and surrender ourselves completely. Meidän pitäisi ja tulisi siinä tapauksessa luopua kaikista muista kiinnekohdista ja näistä ja kääntää kohdistaa huomiomme itseämme. So how can we wean ourselves off all our desires and attachments and cultivate that love to turn within? No miten tässä onnistutaan tästä huomion kiinnittämisestä kaikki näihin haluihin toiveisiin ja kääntämään sitten huomioon itseemme, miten se tapahtuu? This is simply by this practice of self-investigation and self-surrender. Se on tämän tekemään tätä harjoitusta, eli itse tutkimusta ja antautumista. That is, the more we turn our attention within, the more we are weakening our inclination to go out towards other things. Eli mitä enemmän käännämme huomiota sisäänpäin itseemme, sitä vähemmän meillä on tämmöistä tarvetta tai taipumusta suuntautua ulospäin. That is, all our likes, dislikes, desires, attachments, fears, and so on, in their seed form of what are called Vishaya vasanas. Eli tässä Vishaya vasanaksi kutsutaan näitä kaikkia meidän haluja ja toiveita ja mistä tykätään ja ei tykätä, on niin kuin se siemen muodossa Vishaya vasana nimellä. Vishaya means phenomena, things other than ourselves, objects. Vishaya tarkoittaa kohteita, siis jotakin muuta kuin me. And vasanas means inclinations. Ja vasanat on tämmöisiä niin kuin piileviä taipumuksia. So our inclination to experience things other than ourselves are what are called Vishaya vasanas. Eli tämä piilevät taipumukset kokea jotain muita asioita kuin oma itsemme on tämä, mitä kutsutaan Vishaya vasanaksi. Because ego survives only by attending to other things, this inclination to attend to other things is the very nature of ego. Ja koska egon olemassaolo perustuu tähän, että tarttuu johonkin muihin asioiden kohteisiin, sen perusluonne on tämä, ja olemassaolon perusta liittyy tähän muihin kohteisiin tarttumiseen. So in order to eradicate ego, in order to surrender ego completely, we need to weaken our Vishaya vasanas to a considerable extent. Eli jotta ego voisi antautua ja todellisuudessa, niin meidän täytyy heikentää näitä meitä piileviä haluja ja toiveita, näitä Vishaya vasanoita. So how do we weaken these Vishaya vasanas? By self-investigation. Miten näitä Vishaya vasanoita, piileviä taipumuksia sitten heikennetään? No nimenomaan tällä itsetutkimuksella. That is, at each moment we have a choice. Eli jokaisena hetkenä meillä on itse asiassa valinnan mahdollisuus. Our Vishaya vasanas, our inclinations to attend to other things, tend to draw our attention away from ourselves towards other things. Eli nämä meidän piilevät taipumukset tuppaavat viemään meidän huomiomme muihin asioihin kohteisiin. So at each moment we have a choice. Do we yield to these Vishaya vasanas and attend to other things? Eli me voidaan valita, mennäänkö mukaan näihin taipumukseen tarttua muihin asioihin ja kohteisiin. Or do we opt to attend to ourselves? Vai käännämmekö huomioon itseämme? Every moment that we attend to ourselves, we are thereby weakening the inclination to attend to other things. Eli jokainen hetki, kun me käytämme siihen huomion siirtämiseksi, kohdistamiseksi itseemme kohti, tällä tavalla me heikennämme tätä taipumusta kohdistaa huomiota ulospäin. And at the same time we are strengthening our inclination to attend to ourselves. Ja samalla vahvistetaan sitten tätä taipumusta keskittyä vain itseään.
The inclination to attend to ourself is what is called Satvasana. Eli Satvasanaksi kutsutaan tätä taipumusta, kun me keskitymme huomiomme vain itsemme. Sat means existence or being. Sat tarkoittaa olemassaoloa tai olemista. So Satvasana means the inclination just to be, just to know and to be what we actually are. Eli Satvasana tarkoittaa, että on vain tarve tai halu, ei oikeastaan halu, vaan olemassaolo on se riittävä tarve. So by persistently trying to turn our attention back towards ourselves and trying to hold our attention on ourselves, we are gradually weakening our Vishaya vasanas and strengthening our Satvasana. Eli Vishaya vasanat heikkenee tällä tavoin, kun kiinnitämme huomiota yhä enemmän sisäänpäin, ja sitten tätä Satvasanan, eli tätä olemassaolon puhdasta olemassaoloa vahvistetaan sitten taas toisaalta samalla. And eventually the Satvasana will become stronger than all the Vishaya vasanas. Ja lopulta sitten tämä Satvasana tulee vahvemmaksi kuin mitkään muut näistä Vishaya vasanoista. And at that moment we'll be willing to surrender ourselves completely. Ja siinä hetkellä me olemme valmiita antautumaan täysin. So we'll turn the full 180 degrees back to ourselves. Eli käännymme koko 180 astetta kohti itseämme. And thereby ego will be eradicated forever. Ja näin ego on lopullisesti hävitetty. So I've talked a long time. There may be questions. Couple of hours briefly here. No, but thank you, Michael. It was very good. I hope I didn't mess it up totally with my translation. Can we start if there's questions? Yeah, yes. Onko kysyttävää? Nyt olisi hyvä mahdollisuus kysyä aiheeseen liittyen, kun on tämmöinen Tero has his hand up already. Ole hyvä, Tero. Mikki ei ole auki sulle. Joo, se oli ihan tarkoituksella kiinni. No niin, terve Tero. Terve. Hello. Joo, mulla olisi itse asiassa montakin kysymystä, mutta mä kysyn vain yhden, koska tässä on muillakin varmasti kysymyksiä. No, tilanteen mukaan kysy myöhemmin uudestaan, jos... Joo, mä kysyn tämän, ja mä pistän sen suoraan varmaan enkukseksi vaan. Okei. In Atma-vichara you ask, who am I? But is it a concrete question or abstract question? We don't ask who am I, we investigate who am I. Wait a minute, Michael. Tero kysyy, että itse tutkimuksessa kysytään kuka minä olen, ja Michael vastasi jo heti, että itse tutkimuksessa siinä ei kysytä kuka minä olen. Okay. That is, a lot of confusion has been created by the English word inquire. Tästä on tullut paljon hämminkiä tästä englanninkielisestä sanasta inquire, mikä tarkoittaa oikeastaan tiedustella. That is, in English, inquire can mean either ask questions or it can mean investigate. Niin, koska englanninkielisessä tämä inquiry voi tarkoittaa sekä tutkimusta että tämmöistä kyselyä, toisin kuin suomen kielessä tämä itse tutkimus on nimenomaan investigation. In Tamil, Bhagavan generally, the verbs he used, either he used the verb vichari, which is borrowed from Sanskrit. Bhagavan käytti tätä sanaa vichari, mikä on lainattu sanskritista. Or more commonly, he used the verb nadu, which is a Tamil verb. Both of these verbs mean to investigate. Tai toisinaan käytti tamilikielistä sanaa nadu. Kumpikin näistä sanoista tarkoittaa tutkimusta. But because many people interpreted them as inquire rather than investigate. Koska monet ihmiset tulkitsi sen, että se on sama asia kuin inquiry, eli tämmöinen kysely. If you say inquire who am I, it sounds like you're telling someone to ask the question who am I. Jos kysytään, että tiedustele, niin tuntuu siltä, että pitäisi kysyä ikään kuin joltain tai itseltään, että kuka minä olen. Whereas if you translate it more precisely as investigate who am I, mutta jos sen käyttää vielä tarkemmin nimenomaan tutkimuksena, it's no longer a matter of merely asking a question. Se ei ole enää kysymyksen asettamista. Supposing I say to you,
Inquire what's written in this book. Oletetaan, että kysyn sinulta, että ota selvää, mitä tähän kirjaan on kirjoitettu. You can go around asking people, what is written in this book? Voit käydä kysymässä ihmisiltä, mitä tähän kirjaan on kirjoitettu. But if I say, investigate what's written in this book, Mutta jos kysyn, että tutki, mitä tähän kirjaan on kirjoitettu. how can you investigate what's written in it? You need to open the book and look and see. Ainut tapa on tutkia sitä on lukea, avata kirja ja lukea se. So Bhagavan didn't ask us to ask who am I, he asked us to investigate who am I. Eli Bhagavan ei siis toisin sanoen pyytänyt meitä kysymään, keitä olemme, vaan tutkimaan, keitä me olemme. So it is not actually a question, it is an investigation. Joten se ei oikeastaan kyseessä ei ole kysymys, vaan tutkimus. Sometimes asking the question can be an aid. Joskus tämmöinen kysymyksen asettaminen voi olla hyödyksikin tai avuksi. That is when our attention is carried away towards other things. Eli kun meidän huomiomme esimerkiksi on kiinnittynyt muihin asioihin. To remind ourselves to bring our attention back to ourselves. Muistuttaaksemme itsemme, tuoda huomio takaisin itseemme. We can ask ourselves, to whom do all these things appear? Voidaan kysyä itseltä, hei, no kenelle nämä kaikki asiat ilmenevät? But merely asking that is not the investigation. Pelkästään tämän kysyminen ei ole itse tutkimusta. Having asked to whom, we need to turn our attention back to me. Then who am I? We need to turn our attention back to ourselves. Eli meidän täytyy tosiaan kääntää huomioon takaisin itseemme, kuka kysyy, kuka tutkia itseämme. So there's no harm in occasionally asking the question, but merely asking the question is not the vichara. Vichara means investigation. Eli siinä ei tietenkään ole mitään haittaa aika ajoin kysyä, no kenelle tämä ajatus tuli tai kuka tämän kokee, kuka minä olen, mutta itse tutkimus on nimenomaan tutkimusta, itsen tutkimista. So wherever you read in English books that it's recorded, but Bhagavan said, ask who am I? Eli mistä tahansa englanninkielisestä kirjasta esimerkiksi, jos luet, että Bhagavan sanoi, että kysy kuka minä olen. You should understand that what he actually said in Tamil was investigate who am I. Pitää ymmärtää, että se mitä hän oikeasti tarkoitti tamilin kielen oli, että tutki, ota selvää kuka minä olen. What is the use of merely asking who am I? Miten se hyödyttää pelkästään kysellä, että kuka minä olen? That is just one thought floating on the surface of the mind. Se on vain yksi lisäajatus tässä mielen pinnalla. To see what we actually are, we need to turn our attention within and go deep within. Tietääksemme, keitä me olemme, me on käännettävä huomio itseemme ja mentävä syvälle itsemme tutkimaan, keitä me oikeasti olemme. Is that clear? Is that a clear answer? Yes, very, very clear, very good answer. Thank you very much, Michael. Right. Onko seuraavia kysyjiä? Nyt on hyvä mahdollisuus kysyä tähän aiheeseen liittyen, tai vaikka vähän sivutenkin. No, minä voisin kysyä yhden kysymyksen. Ole hyvä, Mikko. Niin, että minä en oikein ihan tarkalleen ymmärrä sitä, että mitenkä niin kuin tavallaan se käännetään itseä, kun tässä tuli jotenkin semmoinen olo, että se itse olisi niin kuin se koko maailma myös, mutta sitten, että miten se niin kuin käännetään itseen se niin kuin huomio, että sitten se kohta on vähän jotenkin epäselvää, että mikä se itse niin kuin on, mihin se käännetään se huomio. Nico was asking about this turning attention towards oneself, if everything else is like the world and this ego and all this is something else. But what is turning attention towards oneself? What is it? What does it mean really? How to turn? Okay, a good question, but this is something that we can find out only with practice. Hyvä kysymys. Tämä selviää tai oikeastaan ainoastaan sillä, että harjoittelee. That is, miten sitä harjoitella sitten, niin kun ei tiedä, että missä se on se itse? How to practice if you don't know where? Okay, yes. That is. Supposing you don't know how to ride a bicycle. Oletetaan, että osaa ajaa polkupyörällä. Someone can explain to you. You need to balance, and there's so many things they can explain. But the only way to learn to ride a bicycle is to get on the bicycle and wobble and fall and get on it again, wobble and fall. Sooner or later, you find out how to balance.
Eikä tosiaan joku voi kertoa, kuinka sinne pyörällä tulee ajaa, kun sitä kysyt ja kertoo kaikista näistä ominaisuuksista, mutta ainut oikea tapa tai mahdollisuus harjoitella sitä on, tai siis ajaa pyörää on ruveta harjoittelemaan ja aluksi huojuu ja kaatuu ja nousta pystyy ja harjoitella uudestaan. Se on ainut tapa oppia ajamaan pyörällä. Likewise in this path, but all the words are only pointers. Vastaavasti tässäkin harjoituksessa kaikki sanat on vaan tämmöisiä suuntaa antavia viittoja. We have to think deeply about what these words are pointing at, and we need to investigate within ourselves to find out what is meant by being self-attentive. Eli ainut tapa on tämä, että me tarkasti mietitään näitä sanoja ja yritetään kääntää huomioon, että mitä se tarkoittaa tämä kiinnittää huomioon itseen, mitä sillä oikeasti tarkoittaa. That is the problem we all face at the outset when we start, is that we are accustomed to attending to objects. Tämä on kaikilla tämä sama pulma tämän harjoituksen alkuvaiheessa myös etenkin, että me ollaan totuttu siihen, että meidän huomio on aina jossain kohteessa, jossain muussa asiassa. That is whether those objects be material objects or mental objects. I mean, whether they're what seem to be objects outside or in the mind, the thoughts, the feelings, the desires and everything. We know how to attend to these, but to attend to the one who is attending, to attend to the subject is something much more subtle. Eli me ollaan niin totuttu tähän tosiaan, että aina kaikkiin ulkopuolisiin kohteisiin kiinnittää huomiota ja muuta, mutta tämä on niin paljon hienovaraisempi tämä kiinnittää huomiota itse huomioon kiinnittäjään, jos näin voi sanoa, eli tähän subjektiin, kuka on se, joka huomioi mitä tahansa, sitten huomioikaan, niin se on paljon hienovaraisempi, hienosyisempi tämä tämmöinen asia. That is, we are the subject, not an object. Ja koska me olemme se subjekti tässä, ei mikään kohde tai objekti. So we can never attend to ourselves as an object. Eikä me ei koskaan voi oikeastaan kohdistaa huomiota itseämme objektina. So long as we are attending to any object, even the subtlest of objects, it is something other than ourselves. Niin kauan kun pidetään huomioon kiinnittyy mihin tahansa kohteeseen, vaikka se olisi kuin hienokin syinen, niin se on jotain muuta kuin oma itsemme. However, though we are not an object, toisaalta, vaikka me emme ole kohde, we are always clearly aware of ourselves. Me ollaan aina kuitenkin täysin tietoisia itsestä. We are aware I am. Me ollaan tietoisia minä olen. So that self-awareness is something clearly experienced by all of us. Eli tämmöinen tietoisuus omasta olemassaolostaan on kaikille itsestään selvää. However, though we are always self-aware, toisaalta, mutta kuitenkin vaikka me ollaan aina itse tietoisia tai tietoisia olemassaolostamme, because of our interest in other things, we are habituated to attending to objects, to things other than ourselves, rather than to the self-awareness alone. Mutta koska meillä on tämmöinen muodostunut tavaksi olla aina kiinnostunut jostain muusta kuin itsestämme, eli kohteista, niin sillä tavalla niin kuin, meillä on totuttu ikään kuin tähän kohdistamaan huomiota itseämme. So though we are always self-aware, we are generally negligently self-aware. Eli toisin sanoen, vaikka me ollaan aina tietoisia itsestämme, olemassaolostamme, me ollaan vähän niin kuin laiminlyöden tietoisia tästä asiasta. So what we need now is to be attentively self-aware. Nyt meidän täytyy olla sitten niin kuin tietoisesti itse tietoisia niin kuin tarkoituksenhakuisesti. That is, we need to just try to be, what is this feeling, what is this awareness, what is this sense of self I have, this sense of I. Try to be with that. Eli meidän on kiinnittää huomioon, että mikä tämä sitten on tämä tuntemus, että minä tai olen olemassa, kuka on olemassa, mikä tämä minä on, joka on tuntee olevansa olemassa. One clue that Bhagavan gave, which many people find very useful at first, Bhagavan antoi tähän hyvän vinkin tai vihjeen, joka monet pitävät hyödyllisenä, is just to slowly repeat the word I in whatever languages you're familiar with.
Niin kuin hiljaa toistaa tätä sanaa minä, millä tahansa kielellä nyt sitten toistaakaan sitä. But when you repeat that word I, don't just attend to the word. Mutta kun tätä minä-sanaa toistaa, niin ei pidä keskittyä vain siihen huomioida pelkästään sitä sanaa. What is it that this word refers to? Mihin tämä sana viittaa? That is, any word refers to something. Koska jokainen sana viittaa johonkin asiaan. If I say a word like apple, it brings something to your mind. Jos sanon vaikka omena, se tuo mieleesi jotakin. If I say car, it brings something to your mind. Jos sanon auto, se tuo mieleesi jotakin. If I say tree, it brings something to your mind. Jos sanon vaikka puu, se tuo mieleesi jotakin. So when you say I, what is that? What is it that word I is referring to? Mutta jos sanon minä, niin mihin se viittaa tämä minä? Mihin se liittyy? So slowly and calmly repeat the word I and try to see what is that word I referring to. Eli hitaasti kääntämällä huomiota tähän minään, mihin se viittaa, mitä se tarkoittaa, niin sillä lailla niin kuin tässä on kysymys tämmöisestä niin kuin hiljalleen kohdistamisesta tähän, kuka tämä minä tai kuka minä olen, tämmöinen tietoisuus itsestä. That is very superficially, it seems to refer to this body. Niin jotenkin keinotekoisesti se tuntuu niin kuin viittaamaan tähän kehoon. Or at least to this mind. Tai ainakin mieleen. But this body and mind are both objects. Mutta mieli sekä keho on kummatkin kohteita. I is referring to the subject. Minä viittaa subjektiin. So try to repeat that word I slowly, contemplatively, and try to be aware of that which is this word I is referring to, that fundamental awareness of your own existence. Eli koita keskittyä siihen minään, toistaa sitä hitaasti sitä minä-sanaan hyvin keskittyneesti ja mihin se viittaa, mihin se vie, mitä se osoittaa se minä muuta kuin pelkkänä sanana, vaan mihin se kohdistuu. Don't expect to find an object. Älä odota, että siinä tulee joku kohde vastaan. Because it is never an object. Koska se ei ole koskaan kohde. But it is a clear awareness. Vaan se on puhdas tietoisuus. Does this help at all? Oliko tästä apua? Joo, oli apua kyllä. Saanko kysyä vielä toisen kysymyksen? Anna mennä vaan. Tässä oli semmoiselta sivulta kuin sriramana-maharshi.com, niin siellä lukee tälle, että se on sanonut se Ramana Maharshi tälle, että the individuals cannot act of their own accord. Niin mitä se niinku tai tavallaan tarkoittaa silloin, jos tavallaan sit itseä ei ole? Tai jos se niinku, että eikö se ole silloin vapaata tahtoa tavallaan olemassa, jos itseä ei ole olemassa? Okay, now we're going to this free will in a way because he said that he read somewhere in sriramana-maharshi.com page that the individual cannot act according to his own will or something like this. And how can it be if there is no individual? How can there be free will or possibility to act? The will in its most basic form is our vasanas, our inclinations. Eli tämä tahto perusmuodossaan tai periaatteelta on tämä meidän nämä vasanat, eli nämä piilevät taipumukset. Our actions of body, speech and mind are constantly being driven by our Vishaya vasanas. Nämä meidän toiminnat, kehon, mielen, puheen toiminnat taas on jatkuvasti niin kuin tämän piilevien taipumuksien niin kuin johdattamia tai johdattamia. We are free to yield to our vasanas and do whatever actions they prompt us to do. Meillä on mahdollisuus antautua näihin piilevien taipumuksen tahtoon ja tehdä mitä ne haluavat meidän tekevän. But what we are to experience is already predetermined. Mutta se, mikä me tullaan kokemaan, on ennalta
That means what we are to experience outwardly, what is to happen to us. Eli mikä ulkoisesti tapahtuu meille, mikä meille tapahtuu tässä maailmassa. That is already predetermined. Se on ennalta päätettyä. So supposing I have a strong desire to be very rich. Oletetaan, että minulla on vaikka voimakas halu tulla hyvin rikkaaksi. I'm free to make efforts to become rich. Minulla on täysin vapaus tehdä kaikki ponnistukset ja ponnistella sitä tavoitetta kohti. But no matter how much I try to become rich, Mutta halusin tulla rikkaaksi kuinka paljon tahansa. if it is not my destiny to become rich, I will not become rich. Jos ei se ole mun kohtalona tulla rikkaaksi, niin minusta ei tule rikasta. Supposing it is my destiny to become rich, Oletetaan, että se onkin kohtaloni tulla rikkaaksi. I may have no desire to be rich, Minulla ei ehkä ole mitään erityisiä toiveita tulla rikkaaksi, rikastua. but somehow that wealth will come to me, even though I don't particularly want it. Mutta jotenkin tuo vauraus sitten kuitenkin tulee kohdalle, niin vaikka ne erityisesti tahdokkaan sitä. So we are free to act according to our desires, Joten meillä on vapaa tahto toimia halujen ja toiveiden mukaisesti. but we are not free to experience what we desire. Meillä ei ole vapautta kokea sitä, mitä me toivomme. We will experience only that which we are destined to experience. Eli koemme vain sitä, mikä meillä on kohtalona kokea. If I am destined to be rich, Jos minulla on kohtalona tulla rikkaaksi, even if I give away all my money, vaikka antaisin kaikki rahani pois, if I'm destined to continue being rich, somehow money will come to me. ja jos on tarkoitus olla rikas, niin jollain tavalla se raha kuitenkin taas palautuu takaisin minulle. Whereas if I'm destined to be poor, however much I try to acquire money, it will, even if I get it, it'll slip away from me. Ja sitten jos kohtalona on olla tosiaan olla köyhä, niin sitten vaikka kuinka paljon yritän saada rahaa ja hamuutin, ja vaikka saisinkin sitä, niin se tuntuu vaan sitten valuvan pois sormien välistä ja katoa. So some of the things that are recorded of what Bhagavan said, because these are subtle things, the people who recorded didn't always grasp exactly what Bhagavan meant. So some of the recordings, particularly in English books, are not conveying what Bhagavan meant very clearly and accurately. Tässä Michael viittaa siihen, että useissa näissä englanninkielisissä kirjoissa varsinkin, niin nämä Bhagavanin opetukset ja sanonnat ei välttämättä ole ihan täysin oikein tulkittuja tai kerrottuna, että siinä on tämmöisiä tiettyjä väärinkäsityksiäkin voi olla näissä tulkinnoissa. Mikä on sitten sen, niin kuin sen oman toiminnan tavallaan, mikä on vapaus ottaa ja sitten sen, mikä sitten on kohtaloa, niin mikä on sen raja siinä sitten tavallaan, että mihinkä ne niin kuin... Siis kuinka paljon on kohtalon sanelemaa ja kuinka paljon on vapaata tahtoa. Niin, tai mikä niin kuin, mistä sen tietää, että mitä niin kuin on se just se kohtalo tehdä, vaikka että ja mikä on se jotenkin semmoinen, niin kuin, että jos on vapaus itsellään niin kuin ottaa se joku actioni, ja sitten, että mikä tavallaan on se, niin kuin se sitten, että se, niin kuin, kun se kuitenkin on ennalta määrätty jollain tasolla se, niin kuin, se fyysinen todellisuus siinä, niin mikä tavalla on se, niin kuin se raja, että mikä on omaa ja mistä pitää olla vastuussa ja mikä sitten taas niin kuin on sitten sitä niin kuin ennalta määrättyä. Nico is asking something like this, that what's the borderline, or how much is it, how to know how much of all what we want and do is sort of it's freedom to make it happen. How much of it is already a part of our faith? So there's some kind of a how to know which is the board, if there's any borderline or some kind of a line between how much of it is our free will really, or how to know how much is destined to happen anyway.
whatever you want to experience is your will. Kaikki, mikä haluat kokea, on oman tahtosi mukaista. Whatever you do experience is your destiny. Mutta se kaikki, mikä tulet kokemaan, on taas sitten kohtaloon liittyen. Regarding our actions, Toimintoihimme liittyen, generally our actions are driven by our will. yleisesti ottaen meidän toimintamme liittyy meidän omaan tahtomme. However, in order to experience whatever we are destined to experience, Mutta kuitenkin, jotta kokisimme sen, mikä meidän tuleekin kohtalon mukaisesti kokea, certain actions we need to do. joitakin toimintoja on tehtävä. Those actions we will be made to do according to destiny. Ja itse asiassa kohtalo pakottaa ikään kuin meidät tekemään niitä tiettyjä asioita ja toimintoja. For example, supposing it is my destiny to be a professor in a university. Oletetaan, että vaikka minun kohtalona olisi olla jokin professori jossain yliopistolla. In order to become a professor, I need to study, I need to pass exams, I need to write a thesis, get a PhD. Eli tullakseen professoriksi tietysti on opiskeltava, tutkittava, tehtävä väitöskirjaa ja monia muita asioita. So all those actions I will be made to do by destiny. Eli kohtalo ikään kuin saa aikaiseksi sen, että kaikki nämä asiat tulee tehdyksi. However, most probably if it's my destiny to be a professor, I very likely will also want to be a professor. Toisaalta saattaa olla hyvinkin, että oma halu on samalla linjalla ikään kuin tämä kohtalo, eli myös haluan tulla professoriksi. So the actions I need to do in order to become a professor are being driven not only by my fate, but also by my desire. Eli tässä kumpikin tavallaan myös sekä kohtalo että oma halu ja tahto ajaa tätä samaa asiaa, eli ne on niin kuin yhteneväisessä linjassa. So in practice, we cannot distinguish to what extent any action is driven by destiny or to what extent it's driven by our will. Eli käytännössä meillä on mahdoton päätellä, että kuinka paljon joku asia on oman tahtomme mukaista ja kuinka paljon se on kohtalon sanelemaa. However, what we do know is this. Mutta tämän me tiedetään. Whatever is destined to happen is going to happen. Mikä tahansa on tapahduttava, tulee tapahtumaan. Whatever is not destined to happen is not going to happen. Minkä ei ole tarkoitettu tapahtua, ei tule tapahtumaan. So we need not be concerned about anything that happens to us. Eli meidän oikeastaan ei tarvitse huolehtia siitä, mitä meille tulee tapahtumaan. It's going to happen anyway. Se tulee tapahtua joka tapauksessa. So it's no concern of ours. Joten mitä se meille kuuluu? Mutta saanko kysyä, että onhan siinä se tavallaan se oma tekokin sille, että se niinku, että eihän siinä ole sit, voi olla vapautta, jos se on ennalta määrätty se oma teko. Niinku, että onhan sekin sitten sisältää sen että se on tarkoitettu tapahtumaan. Kyllä se tekokin sisältyy siihen omaan tahtoon. Näin mä ymmärsin, että Michael tarkoitti, että sen kohtalo on, että se tulee tapahtumaan ja myös oma tahto ja teko on vastaava. Eli näin ollen ne on, niin kuin, menee samalla linjalla. Että se kohtalo tavallaan ohjaa sitä tahtoa, eikä se tahto sitä kohtaloa, jos johonkin pistetään. Niin kuin minä en oikein ymmärrä, toi on vähän niin kuin sekavaa sille, että me ei sitten ymmärrä ihan täysin, että voiko vaan kaiken niin kuin just antaa sille, että ihan täysin päästään irti, vai sitten, että pitääkö niin kuin yrittää jotain tavallaan? Ei, kun itse asiassa tässä on niin kuin kysymys Michaelin mukaan, että on vapaus yrittää ja tahtoa mitä tahansa haluatkin. Se, että tuleeko se tapahtumaan, on taas kohtalon kysymys, mutta se ei tarkoita sitä, että sinulla ei ole mahdollisuus kokeilla ja haluta tehdä jotain tiettyä asiaa, että se ei poista sitä vapautta haluta tehdä. Mutta entäs sitten se liike, onko se niin kuin vapaus tehdä? On kaikki, koska niin kuin tässäkin tämä Michael esitti, että jos haluaa professoriksi, niin siihen sisältyy se liikettä, siis tutkimista, lukemista, opiskelua, väitöskirjan tekemistä ja ties mitä. Ja jos ne on synkässä ikään kuin sen kohtalon kanssa, niin silloinhan se niin kuin tulee tapahtumaan. Eli siinä mielessä kyllä siihen liittyy toiminta ja liikekin tietysti. Näin mä sen.
Mut jos niin kuin tuossa viimeiseksi sanoi just sen, että mitä on ikinä määrätty tapahtuvan, niin se tulee tapahtumaan, ja mitä ei ole määrätty tapahtuvan, niin se ei tule tapahtumaan. Joo. Niin se jotenkin vaikuttaisi siltä, että silloin siinä ei olisi niin kuin, tavallaan sitä, että silloin, voiko siinä olla silloin vapautta? Minä en oikein ihan ymmärrä. Sehän näkee sitten vasta lopputuloksesta tietenkin. Mehän etukäteen ei voida tietää, mitä tulee tapahtumaan tai ei tule tapahtumaan. Että se on tietysti sitten vasta loppupää. Voidaan nähdä sitten niin jälkeenpäin ikään kuin, että ajaa, minusta tulikin professori, mutta niin mä kyllä luinkin. Että ei sitä etukäteen tietysti voi tietää. Vai mitä sä tarkoitit tuossa? Siis minä tarkoitin sitä, että jos niin kuin kaikki on, mitä on määrätty tapahtumaan, tapahtuu, ja mikä, mitä ei ole määrätty tapahtumaan, ei tapahdu, niin eikö se poissulje sen niin kuin tavallaan sen, että se ei ole riippuvainen siitä omasta Että se oma tahto ei vaikuta sitten kuitenkaan siihen. Nico was asking, we're talking about this, that how can it be if that what will happen no matter what, and what will not happen no matter what we do or try, and how he doesn't see the freedom of will in this in a way. And I told him that maybe we can afterwards see what happened or didn't happen according to our destiny, but we have the will anyway to try or not try, or want or not want certain things. But he seems to somehow hard to understand how then, if there's a freedom, a will to, let's say, want to become a professor and study and all that, but if it's not your destiny, then how much is there really freedom to do it anyway? Because in the end, maybe you're not going to be a professor or something like this. We need to distinguish three types of freedom. Eli tästä täytyy määritellä 3 erilaista vapautta. Firstly, there's the freedom of will. Eli vapaa tahto. We're free to want whatever we want. Meillä on vapaus haluta, mitä me haluamme. The second freedom is freedom of action. Ja toinen on just tämä, niin kuin kysyitkin, niin vapaus tehdä toimintaa. Are we free to do what we want? Onko meillä vapaus tehdä, mitä me haluamme? Yes, many of the actions we do what we want to do. Kyllä, useimmat teot, mitä me tehdään, meillä on vapaus tehdä, mitä me halutaan tehdä. So we have at least limited freedom of action. Eli meillä on tietynlaista, ainakin rajallista vapautta toimintaa. The third freedom is the freedom to achieve what we want to achieve. Ja se 3. vapauden muoto on se vapaus saavuttaa tai tavoittaa ne haluamme asiat. We have no freedom to achieve what we want to achieve. Siihen meillä ei ole mitään, meillä ei ole niin mahdollisuutta vaikuttaa siihen, mitkä me tulemme sitten saavuttamaan tai emme saavuttamaan. Achieve here means in terms of external event, like external experiences. Eli tämmöinen ulkoinen tuleva tapahtuma, ulkoinen asia. So our freedom of will is unlimited. Eli toisin sanoen vapaa tahto, meillä on rajaton vapaa tahto toisin sanoen. Our freedom of action is there, but it's limited. Vapaa tahto tai vapaus toimia on siellä, mutta se on rajoittunutta. Our freedom of achievement is non-existent. Ja sitten tämä, mikä sitten saavutetaan, niin siihen sitten taas ei ole vapautta. However, this is all concerning external things that we are to experience, things that are to happen to us. Ja kaikki tarkoittaa sitä kuitenkin, mikä niin ulkoisesti meille tapahtuu. That is so long as our mind is going outwards. Eli niin kauan kuin meidän mielemme suuntautuu ulospäin. But one thing we are always free to do is to turn our mind within. Yksi asia, mikä meillä on aina vapaus tehdä, on kääntää huomiomme sisäänpäin. And thereby to achieve self-knowledge. Ja sitten saavuttaa itsetietoisuus. That is that freedom is always unlimited. Nothing can. It's only that freedom is limited only by our desire to go outwards. Eli tämä on rajoitettu ainoastaan sen meidän haluamme pyrkiä menemään ulospäin. But nothing external to ourselves can prevent us from turning our mind within. Mikä tämmöinen ulkoinen tapahtuma, mikä meille kohdistuu, ei estä sitä meidän sisäänpäin kääntymistä.
someone just put a note there, freedom of will and freedom of consequence. I think freedom of consequence is possibly a better way of saying it than freedom of achievement. Yeah. That is, we have no freedom of consequence, but that's as far as external efforts is concerned. As far as going within to know ourselves, that we can achieve that. If we want to achieve that, it's ours here and now. The problem is we don't want to achieve it because we've got too much desire and attachment for other things. Eli tämä vapaa tahto kääntyy sisäänpäin meillä on aina, mutta meidän halu useinkaan ei ole tämä, vaan me aina haluamme vähän suuntautua ulospäin ja eri kohteet tuntuu niin kiinnostavilta. Eli tämä tarvittava halu tähän sisäänpäin kääntymiseen puuttuu usein, mutta vapaus siihen ei puutu koskaan, että se on aina mahdollista. But why did Bhagavan teach us all this? Miksi Bhagavan Ramana opetti meitä tällaisesta kaikesta? We need to understand he taught us this for one reason and one reason alone. Täytyy ymmärtää, että hän opetti tätä vain ja ainoastaan yhdestä syystä. That is, Bhagavan's aim is that we should be happy. Koska Bhagavanin tavoite ja tarkoitus oli se, että me olemme onnellisia. And he knows that we can achieve happiness only by turning our attention within. Ja hän tietää, että ainut tapa tähän onnellisuuteen saamiseksi on kääntää huomiomme sisäänpäin. So all his teachings had this aim in mind. Eli kaikki hänen opetuksensa tähtäsivät tähän. So why did he teach us that everything that's going to happen to us is already predetermined? Miksi hän sitten opetti, että kaikki mitä meille tulee tapahtumaan on jo ennalta päätetty? Because if we are ready to accept that, then we will not be concerned about whatever happens. Koska jos me hyväksymme tämän ja olemme valmiita hyväksymään tämän asian, niin sillä me ei enää olla niin huolestuneita siitä, mitä meille tulee tapahtumaan. That is, it's already predetermined. Koska se on jo ennalta päätetty. Whatever effort we make, we cannot change it. Mitä tahansa ponnistammekaan, niin emme pysty muuttamaan sitä asiaa. So making effort to change our external life is futile. Eli tämmöisen ulkoisen elämän muuttaminen ja yritys muuttaa sitä on turhaa. So destiny or fate need not concern us. It's going to happen as it's going to happen. Eli kohtalo tulee tapahtumaan niin kuin tulee tapahtumaan ja meidän on ihan turha siitä niin kuin murehtia. What we need to be concerned about is our will. Meidän tulee olla huolehtia meidän tahdostamme. Because it's our will that is drawing our mind outwards. Our vasana that is drawing our mind outwards. Koska tämä on meidän tahto ja meidän piilevät taipumukset, mitkä aiheuttaa tämän ulospäin suuntautumisen. And when certain things happen to us in life, certain things make us happy, certain things make us unhappy. Ja kuten elämässä käy, jotkut asiat tekevät meidät onnelliseksi ja jotkut asiat onnettomiksi. But why do certain things make us happy and certain things make us unhappy? Miksi jotkut asiat tekevät meidät onnellisiksi ja toiset asiat onnettomiksi? That is, if we like something and it happens to us, we're happy. Koska jos me pidämme jostakin asiasta ja se tapahtuu meille, me ollaan onnellisia. That is, if I like to be a professor, if I become a professor, I'm happy. Eli jos haluan tykkään tulla professoriksi ja minusta tulee professori, olen onnellinen. But if something happens that I don't like, I'm unhappy. Mutta jos jotain sattuu sellaista meille, mistä emme pidä, niin tietenkään emme ole onnellisia. If I become a professor, I'm very happy. Jos tulen professoriksi, olen onnellinen. But the next day, the doctor may tell me you've got advanced cancer. You're going to die in 3 weeks. Seuraavan päivänä lääkäri sanoi, että on 3 viikkoa elinaikaa. So I'm then unhappy. No sitten mä olenkin jo onneton. Because I don't want to die. I want to be a professor. Koska en halua kuolla, haluan olla professori. So what actually causes the pleasure and pain, happiness and unhappiness, is not what happens to us. Eli se, mikä oikeasti aiheuttaa meidän onnellisuutta tai onnettomuutta, ei ole se, mitä meille tapahtuu. It's our likes and dislikes. Se on meidän haluamiset ja ei-haluamiset, tykkäämiset ja ei-tykkäämiset. If we had no likes and dislikes, nothing would affect us. Jos meillä ei olisi näitä tykkäämisiä ja ei-tykkäämisiä, mikään ei vaikuttaisi meihin. So the problem lies not in the destiny, the problem lies in our will. Eli ongelma ei ole meidän kohtalossa, vaan tässä meidän tahdossamme. This is why we need to give up. We need to try to give up our likes and dislikes,
desires and attachments and so on. Ja tämän takia meidän tulisi luopua näistä meidän haluista ja tykkäämistä, ei-tykkäämistä ja muista sidouksista. Those likes and dislikes and desires and attachments in their seed form are Vishaya vasanas. Eli nämä piilevät taipumukset on just nämä meidän salaiset toiveet tai piilevät toiveet ja halut ja tämmöiset tykkäämistä. That is the inclination to allow our mind to go outwards, away from ourselves. Eli tämä taipumus haluta mennä suuntautua ulospäin. So it's our will we need to be is the problem we're up against. Eli tämä oma tahto on tässä se asia, mitä meillä on vastassa. So let destiny take its own course. That need not concern us. Eli antaa kohtalon tehdä, mitä tekee, ei se, mitä se meille kuuluu. Our problem is the will. Meidän ongelmana on tämä tahto. And the root of the will is ego. Ja tämän tahdon ydin on ego. So that's why we need to investigate ourselves and surrender ourselves. Tämän takia meidän täytyy tutkia itsemme ja antautua. So long as we rise as ego, we will have likes, dislikes, desires, attachments. Niin kauan kun me noustaan egona olemassaoloon, niin meillä on näitä, mistä me pidetään ja ei pidetä, näitä tavallaan haluja ja toiveita ja tykkäämisiä ja ei tykkäämisiä. And our likes and dislikes and so on will be constantly driving us to do actions. Ja nämä halut ja toiveet tietysti ajaa meitä jatkuvasti tekemään uusia asioita ja toimintaa. To achieve the things we like. Saadaksemme niitä asioita, mistä me tykätään. And to avoid the things we dislike. Ja välttämään niitä asioita, mistä ei tykätä. But however much we want to achieve the things we dislike and try to do so, want to achieve the things we like and try to do so, and to avoid the things we dislike and try to do so, what is going to happen is going to happen. Eli vaikka kuinka paljon sitten yritämme haluta niitä asioita, ja saada niitä asioita, mitä me haluamme, ja toisaalta välttää niitä asioita, joita me emme halua, niin kuitenkin asiat tulee menemään juuri kun ne tulevat menemään. We cannot change destiny. Emme voi muuttaa kohtaloamme. But we can change our will. Mutta tahtoamme me voidaan muuttaa. So that is what we need to try and do. Eli se on se, mitä meidän täytyy yrittää tehdä, muuttaa. To give up our inclination to go outwards and to cultivate the inclination to go inwards. Eli sen sijaan, että tahdon mennä suuntautua ulospäin, niin sitä taipumusta suuntautuu sisäänpäin pitää kasvattaa tai lisätä. Does that help? Joo. Sitten vielä niinku ihan pieni tarkennus siihen, että jopa se oma liike on sitä kohtaloa, omat kehon liikkeet, vai onko ne niinku sitä oman tahdon alla? Tarkoitatko jotain ihan, että join kupin kahvia tai jotakin, että se menee niin yksityiskohtaisesti? Ihan vaikka niinku oma kehon liikkuminen. Että onko se kohtalon sitomaa vai oman tahdon? Niinkö? Niin, että onko se sitä, mitä tapahtuu meille, kohtaloa vai onko? Nico is asking that, is this body movements, for example, is it a matter of destiny that's happening to us, because it's sort of an outside coming thing, or is it more to our own will related? We cannot easily distinguish. That is, the vasanas prompt us to think. The vasana sprout us likes, dislikes, desires, attachments, and so on. Those prompt us the mind to act in a certain way. Through the mind prompts the speech to act and the body to act. So both destiny and our will are driving our actions. We can't tell, and there's no point in telling, because what is destiny is going to happen. Let destiny take care of itself. But so long as we have a will, so long as we have likes, dislikes, and so on, strong Vishaya vasanas, we will be acting according to them. Rather than worrying about which actions are according to destiny and which actions according to will, let us tackle this will. How can we give up our likes and dislikes? By turning our attention within. So we need to be practical. Trying to understand things which we can't understand is futile. Tässä on vähän käytännöllisyys kyseessä.
lyhyesti jos kääntää, että joka tapauksessa meidän niin kuin omat piilevät taipumukset ajaa meidät kuitenkin tekemään niitä tekoja, mitä me haluamme sitten tehdä ja suuntaa tätä meidän omaa tahdonvoimaa sillä lailla. Mutta se, että on niin kuin tavallaan tarpeetonta sitten miettiä, että no, kuinka paljon sitä sitten oli siinä tekemisessä omaa tahtoa tai kohtaloa, että se on tavallaan niin kuin melko hyödytöntä, koska kuitenkin tässä on mahdollisuus tahtoa ja haluta ihan vapaasti, mitä halutaan. Ja tämä tahto ajaa meidän mielen ajattelemaan ja puhumaan tiettyjä asioita ja tietysti myös saamaan kehon toimimaan ja tekemään tiettyjä asioita. Että kyllä meillä on vapaa tahto tehdä näitä asioita, mutta semmoinen on vaikea niin kuin määritellä tarkasti, että no, mikä siinä sitten oli just se oman tahdon ja kohtalon välinen raja tai suhde. Että ehkä sitä on aika vaikeakin määritellä niin tarkasti. Oliko tässä Niko hyötyä? Joo, siis just toi on se, että tavallaan, että jos niin kuin ajattelisi suoraan, että ihan niin kuin kaikki liikkuminen, mitä tapahtuu, olisi täysin ennalta määrätty, niin sitten se just vapauttaisi jollain tavalla siihen niin kuin oman tahtomisen sille, että sitten niin kuin että jotenkin ei olisi mitään syyllisyyttä tai tällaista. Niin, kyllä, eli on vapaa tahtoa haluta ja niiden toiveiden, yes, Jan, wait a minute. On niin kuin vapaa tahto haluta ja tehdä mitä tahansa, joka aiheuttaa sitten niitä sanoja, tekoja ja liikettä ja muuta. Et tietenkin se on olemassa tässä. Et ei niin, että jokainen kehon liikekin on kohtalon sanelema, vaan kyllä tästä toki on se semmoinen niin kuin vapaus. Mutta just niin kuin Michael sanoi, että on aika vaikea vetää semmoista tarkkaa rajaa, että ja miksi pitäisikään, että onko se nyt sit, mitä se hyödyttäisi, kuinka me tiedetään, kuinka paljon oli just tietty liike, kohtalon sanelmaa vai omaa tahtoa, että periaatteessa meillä on vapaa tahto, mikä liittyy myös tähän liikkeeseenkin. Ihan kaikki ei ole ennalta määrättyä. Niin, tällä tavoin, niin kyllä. Joo, nimenomaan itse asiassa tämä kohtalon uskominen on hankala itse kullekin, että onko sille, että joka ikinen asia on kohtalon määrävä, tämän mukaan ei. Että meillä on vapaus tehdä, ajatella, haluta tiettyjä asioita, mitä kohti mennään, ja mutta sitten loppujen lopuksi, mikä on lopputulos sitten, niin se on taas sitten kohtalo. Niin kuin siellä Ramana-maharsi.com, niin siellä se sanoo sille, että se olisi sanonut tälle, että ei voi niin kuin ihminen päättää omista teoistaan itse. Mutta se just, että sit, en tiedä, niin kuin jos sit on ihmiset ymmärtänyt eri tavalla tai lukenut eri tavalla niitä kirjoja. Tämän mukaan, mitä Michael sanoi, niin ilman muuta on vapaa tahto haluta ja tehdä mitä haluaa, mutta tietysti, kuten hän sanoi, niin myös se, että mikä sitten tulee tapahtumaan niin kuin ulkoisesti, niin siihen taas meillä ei ole vapaata tahtoa loppujen lopuksi. Mutta me voidaan tahtoa eri asioita ja tehdä ja toimia tietyn halun ja toiveen mukaan. Michael sanoi just, että nämä kaikki piilevät toiveet ja halut on meissä, mitkä ajaa meitä tekemään näitä erinäisiä asioita. Mutta sitten se, että mikä loppumetreillä tulee, tapahtui, niin se on ikään kuin kohtalon sanelema. Oliko toi Laitsa tuosta? Niin, no tavallaan se myös se, että mikä tapahtui, niin se on myös se oma liike. Myös, niin. että sekään ei ole ihan täysin sit kohtalon sanelema, jos siinä on vapaus kuitenkin. Se vie johonkin asiaan joo, kyllä, että ei jokainen liike ei ole kohtalon sanelema, mutta se liike, mitä sä teet, on osa kohtaloa, koska se vie tiettyyn pisteeseen lopulta. Esimerkiksi niin kuin tämä professori-vertaus, että sulla on vapaus, haluat tulla professoriksi, sä teet monia asioita sen eteen, ja itse asiassa sun kohtalokin oli tulla professoriksi, niin näin ollen ne kulki niin kuin samaa synkässä. Sitten jos on vapaus tehdä niitä liikkeitä, niin silloinhan tavallaan se, että mikä niin kuin on sitten se, just se tavallaan se, että myöshän se vaikuttaa siihen kohtaloon. Okay, I will kysyä. So there's a question about if there's a freedom or will to do certain, like move the mind and the body moves and does certain things. So, but that's not part of the destiny, or is it? Or how can we determine how much of that
his own will or the destiny. I mean, for the body, for instance, I have a will to cross the street, and then the bus hits me. We cannot. Yeah. We cannot distinguish. Yeah. And we need not. There's no use in distinguishing, because our aim is not to. Our aim is to. Ultimate aim is to get rid of ego. In order to get rid of ego, we need to surrender, give up or weaken our likes, dislikes, desires, and so on. So that should be our aim. Trying to know to what extent any action is driven by will or by fate is it's irrelevant. It's of no. Firstly, we can't know it, and secondly, there's no benefit in knowing it. What we want to know is who am I, not whether this action is. So this is all allowing the mind to go out to investigate things other than ourselves. What we need to do if we want to be happy is to investigate ourselves. Eli Michael tässä toisti ikään kuin sen, että tämä on tavallaan hyödytöntä sitten, vaikka tietäisi, jos edes pystyy tietämään vastausta tähän, niin kuitenkin meidän päätarkoitushan on tuntea itsemme, keitä me olemme, eikä niinkään tämän niin kuin fyysisen tai ulkoisen kohtalon tutkiminen ja kuinka paljon siitä oli vapaata tahtoa tai ei. Että kuitenkin tämä päätarkoitushan tässä nyt on kuitenkin se, että no, tämä itse tutkimus, keitä me sitten olemme, jolla sitten on tämä ilmeinen kohtalo, niin keitä me olemme ylipäätänsä. Että se on niin kuin, ja kuitenkin tässä se pääasia. There was, sorry Niko hetkeksi. Jan, you had something. Yeah. Hello, Michael. Just a comment about what you're saying. That I've read in talks, I believe it was, that Bhagavan said also that as an ego, we have free will, basically to do anything we like, but we are to direct this will into the spiritual channel, so to speak, into investigation. Yes. So precisely. Yeah, so we should not worry about the destiny, because it's like frittering away energy. So instead of worrying about like what will happen, we should like investigate into ourselves. We want to be happy, that is. Yes. But of course, we can pursue the worldly things and be millionaire, like but it will not make us happy. Yes. We have freedom of will, so we should use that freedom wisely. Instead of using it to try to get anything outside, we should try to know what we actually are. That is the wise use of our free will. Yeah, precisely. This is allowing the will to drag our mind outwards is a recipe for prolonged misery. Eli Jaan tuossa kysyi tai esitti myös tämän, että meillä on vapaa tahto, mutta se kannattaisi sitten ohjata oikeaan suuntaan. Eli nimenomaan tähän, mikä on olennaista, eli no, kuka minä olen, mikä tämä minä on sitten loppujen. Kun meillä on vapaa tahto esittää ja tutkia tätä, niin miksi emme käyttäisi energiaa ja aikaamme sitten ennen kaikkea sen tutkimiseen, kun näiden ulkoisten asioiden pohtimiseen. Okay? What we can change is only now we have an inclination to go outwards. We can change that inclination to an inclination to go inwards. That is a wise use of our free will. Nothing else need concern us. Eli tosiaan Michael totesi jälleen, että viisas tapa käyttää tätä vapaata tahtoa on kääntää. Meillä on niin kuin nyt taipumuksena mennä suuntautua ulospäin kohteisiin eri asioihin, mutta meidän viisas tapa käyttää sitä meidän vapaata tahtoa on kääntää huomio kohti itseämme ja ottaa selvää, keitä me olemme. Jan? Yes, one point which sort of bothers me, which you spoke about, is about the ego. You said that ego is endowed with awareness. So yes, I agree that, I mean, from Bhagavan's teachings, I know that ego is the main thought upon which every other thought persists, but who endowed it with awareness? In my opinion, it's just like another thought. As ego, we have misappropriated awareness. Yes, so that is the only real awareness is Satchit. So the first thing as ego, we first misappropriate the awareness, and then we misappropriate the body. Neither the awareness nor the body belong to us as ego.
Eikä tässä oli tämä egon roolista vielä sen verran, että tämä ego lainaa tosiaan ensiksi tältä tietoisuudet, puhtaalta tietoisuudet, ominaisuuksia itselleen ja sitten keholta taas toisaalta näitä niin kuin muotoon liittyviä ominaisuuksia niin kuin itselleen ja sillä lailla se niin kuin säilyttää oman olemassaolonsa. Awareness in its pristine original form is pure awareness. Eli tietoisuus puhtaassa muodossa on puhdasta tietoisuutta. That is awareness that is not aware of anything other than itself. Eli tietoisuutta, joka on tietoinen vain omasta itsestään. Why is it not aware of anything else? Miksi se ei ole tietoinen mistään muusta? Because in its clear view, nothing other than itself exists. Koska sen puhtaassa näkemyksessä mitään muuta ei ole olemassa kuin se itse. So that is what we actually are. Ja se on se, mitä me oikeasti olemme. But when we rise as ego, we have borrowed that awareness, but we misuse the awareness. Mutta kun me ilmaannumme egona, niin me käytämme tätä vääritetä tietoisuutta tai olemassaoloamme. We misuse that awareness to be aware of other things. Eli käytämme sitä nimenomaan sillä, että olemme tietoisia kaikista muista asioista tai muista asioista. That is pure awareness is aware only I am. Koska puhdas tietoisuus on vain tietoinen minä olen. But ego is firstly aware I am this person, I am this body. Ego on ensisijaisesti tietoinen, minä olen tämä henkilö, minä olen tämä keho. And consequently it's aware, I'm aware of so many other things. Ja sen seurauksena se on tietysti tietoinen niin monista muistakin asioista. So this awareness of other things is not real awareness. Eli tämä tietoisuus muista asioista ei ole todellista tietoisuutta. It is a distorted form of awareness. Se on vähän niin kuin tämmöinen epäpuhdas tietoisuus. Because real awareness is not aware of anything other than itself. Koska todellinen tietoisuus ei ole tietoinen mistään muusta kuin itsestä. Pure awareness is what is called chit. Eli tämä puhdas tietoisuus on se, mitä kutsutaan sanalla chit. Whereas ego is what is called chitabhasa. Ja ego on taas sitä vastoin chitabhasa. Chitabhasa means a semblance or a likeness of awareness. Chitabhasa tarkoittaa niin kuin tiettyä tietoisuuden halua. It's also often translated as a reflection of awareness. Niin, tai sitten tämmöistä tosiaan heijastunutta tietoisuutta käytetään myös. Because a reflection is a secondary meaning of a bhasa. Koska heijastus on niin kuin toissijainen muoto tällaiselle. When you look in a mirror and you see what you see is not yourself, it's only a likeness of yourself. Eli niin kuin peiliin kun katsoo, niin siinä ei nähdä itseään, vaan tämmöinen heijastuma tai näköisyys omasta itsestä. So a reflection is not the original thing, it is a likeness of that. Eli tämmöinen heijastuma ei ole alkuperäinen kohde tai asia, vaan se on niin kuin näköisversio. So the original awareness is pure awareness. Eli alkuperäinen tietoisuus on puhdas tietoisuus. Ego is only a poor semblance of that. Ego on vain tämmöinen köyhä vastine siitä. Because ego is not aware only I am, it's aware of I am alone exists. Ego on tietoinen, että vain minä olen olemassa. But ego is aware of so many other things which don't actually exist. Itse asiassa tämä minä olen vain olemassa on se fakta, mutta ego on olemassa myös niin monista muistakin asioista. All other things seem to exist only in the view of ego. Ja nämä muut asiat tosiaan on olemassa ainoastaan tämän egon näkökulman mukaisesti. That's why ego is not real awareness. Tämän takia ego ei ole niin kuin todellista tietoisuutta. However, though ego is a distorted form of awareness, toisaalta vaikka ego on tämmöinen niin kuin epäpuhdas muoto tietoisuudesta. Within ego, there is an element of reality. Egon sisällä on elementti tällaista todellisuudesta. That is the fundamental awareness I am. Se on tämä perustavaa laatua oleva tietoisuus, minä olen. That alone is real. Se on ainoastaan todellinen. So as ego, we need to cling just to I am. Eli näin egona meidän täytyy tarttua vain tähän minä olen.
and thereby separate ourselves from all these appearances. Ja erottaa meidät näistä kaikista muista ilmiöistä. Is that clear? Yes, sort of. One thing which I cannot digest is that that ego is sort of what I heard at least from you is that ego is entity which we have to destroy, but it's not really an entity. You also said it, I think. Yeah. It's not real, but it causes trouble. It causes trouble. There's no use in saying, oh, it's not real when it's causing us so much trouble. Yes, ultimately it's not real, but we need to actually see its non-existence. Seeing its non-existence means seeing that we alone exist. Eli tästä Jaan mainitsi, että kun sanotaan, että ego pitäisi tuhota tai muuta, mutta egohan ei ole todellinen, ja Michael tuossa nauratti se, että vaikka tämä ei olekaan todellinen tämä ego, eikä se ole olemassa, mutta silti se aiheuttaa meille niin paljon harmia, että kyllä se niin kuin vaikuttaa ja tuntuu olevan olemassa. Yes, thank you. Lauri, ole hyvä. I was wondering about this state of deep sleep that in these Ramana Maharshi's teachings or in these circles, it is somehow seen as a kind of like a desirable state or very good state. But if I would think that there would be only the state of deep sleep for me, say, then it would feel like I might as well be dead, or like, you know. Right. I'll just okay. Translate this fast. Tuossa Lauri kysyi, että kun tästä puhutaan tästä Ramana Maharshin yhteydessä niin usein tästä syvästä unesta ja että kuinka se on, niin kuin, että se on ikään kuin se todellisuus tai on ikään kuin se mihin pyritään, niin Laurin mielestä se tuntuu äänestä, että olisi ihan sama kuin yhtä kuin olisi kuollut. Miten se on näin? Okay, Michael. That is, now in the waking state, we can clearly recognize that in sleep we existed and we were aware of our existence. Tässä valvetilassa me nyt voidaan selvästi todeta, että syvässä unessa olimme olemassa. However, we cannot now recollect sleep as it actually was. Mutta me ei voida tästä valvetilasta oikeastaan havaita, minkälainen se todellinen syvä uni oli. What we experienced in sleep is our real nature. Mitä koemme syvässä unessa on meidän todellinen luontomme. Which is infinite existence. Se on iätön olemassaolo. Infinite awareness. Iätön tietoisuus. And infinite happiness. Ja iäinen onnellisuus. In other words, Satchit Ananda. Eli Satchit Ananda. That is what we are even now. Se on se, mitä me olemme tälläkin hetkellä. But we don't experience ourselves as such now. Mutta me ei koeta itseämme sellaisena nyt. Because we mistake ourselves to be this body. Koska virheellisesti pidämme itseämme tänä kehona. So because we don't experience ourselves now as we actually are, we cannot remember sleep as it actually was. Koska me ei nyt tiedetä itseämme, tunnisteta sellaisena kuin oikeasti olemme, niin emme tavallaan pysty tunnistamaan myös sitä, mitä oli syvässä unessa. So from the perspective of ego in waking and dream, sleep seems to be a state of darkness. Niin, eli tämän egon näkökulmasta, mikä on siis valvetilan ja unennäön aikainen tila, niin tämä näyttää ihan, vaikuttaa ihan pimeydeltä tämä syvän unen tila. A state of emptiness. Ja tyhjyydeltä. Whereas actually it is a state of infinite fullness. Vaikka tosiasiassa on tila, joka on täydellisyys, täyteys. If we want to know sleep as it actually is, jos me halutaan tietää, mikä tämä syvä niin oikeasti on todellisuudessa. If we want to know that now, we need to experience what we actually are here and now. Jos me haluamme tietää sen tässä valvetilassa, niin meidän täytyy nyt tässä ja nyt
tietää, keitä me olemme. So sleep is actually something far greater than we are able to appreciate, so long as we are in this state of self-ignorance. Eli niin kauan kuin tämä tietämättömyyden tila vallitsee, niin me ei pystytä arvostamaan ikään kuin tätä syvän unen tai unen arvoa. Ennen kuin me tunnetaan itsemme tässä valvetilassa. Does that help at all? Well, yes, it makes sense. I mean, like, yeah, because from my point of view, then there is not much awareness, if any, Yes. in deep sleep. Like I just wake up and then, 8 hours has passed. and maybe if there has been dreams, then it feels like there has been a duration there. But I understand what you're saying, and I cannot add anything to it. Like maybe that is how it is. I just need to inquire. Right. Yes, exactly. It's all become clear to the extent to which we investigate ourselves. Okay. Lauri tuossa mainitsi vaan tosiaan, että tässä täytyy sitten vaan tosiaan tehdä tätä itse tutkimusta, jotta tuntee itsemme, keitä me olemme nyt tässä valvetilan aikana, koska muutoin tuo syvä uni Laurin mielestäkin on vaan semmoinen, että hän totesi vaan, että aamu kun herää, että 8 tuntia meni, tai jos siinä oli unen näkemistä, niin sitten jollain tavalla siinä oli tämmöinen niin kuin ajankulkua ja tällaista tietynlaista tapahtumia, mutta muutoin niin se vaikuttaa tämmöiseltä niin kuin, ikään kuin tiedostamattomalta tilalta ehkä. Onko muita kysymyksiä? Tässä olisi vielä mahdollisuus kellon mukaan, ei mennä niin tarkasti, mutta tietenkin meillä on aikaa kyllä riittävästi, että jos kysyttävää on, niin nyt kannattaa kysyä. On hyvä sauma kysyä näistä itse tutkimukseen liittymään, tai tietenkin Advaitakin liittyy tähän siinä mielessä, jos semmoinen ei-kaksinaisuusoppi kiinnostaa, mutta tietenkin tämä itse tutkimus ja antautuminen on tässä meidän niin kuin se ydinteema. I can just say something. I still somehow, Michael, before I didn't pay attention and this much. I mean, that's how before you mentioned it in some video. Uڵḷadu Nāṛpadu, this 30-second verse, where yes, it's somehow I'm very much impressed by this. That actually, when I think. It just our mind has to be quite pure to react in this way. When we ask that, Tatvamasi, that immediately ask, who am I? Yes. It's just such a perfect reaction. Yes. To this. Yes. I don't understand the question here, but it's not a question. That's why I don't understand it. It's somehow my feeling that I've been feeling this for some time since I first somehow realized that that yes, why is not like this actually? Why is not like this? Yes. As Bhagavan says, it is because of lack of strength. Lack of strength means lack of strength of bhakti and vairagya. And that bhakti and vairagya, as you say, it is because of the purity of mind. In the pure mind, there's clarity. And clarity leads to, when we are aware of things clearly, we naturally love to be, to turn within and be happy. And we have disinclination to go outwards. Yes, and so that is the strength Bhagavan is talking about. Yes, and about going outwards, I also somehow constantly catch myself on this strong belief in what I see and what I hear. I mean that, for example, when I hear something or when I see something, of course I can actually we have to doubt everything. I mean that just literally
Because okay, I for example can do self-enquiry, yes, but why not constantly and always? Yes. It's so strong, so strong. When I look at just, I mean, some background of this world, everything that I can see, everything that I can perceive, including my thoughts, and it just somehow it's some flaw, and we just miss it. I mean that we don't understand very deeply how it's important to doubt everything, every single second. Yes. It is not natural for us to doubt it, because what is real is only ourself. But now we are in our experience, this body is ourself. We are aware of ourself as I am this body. So this body seems to us to be real. And because this body seems to be real, and this body is a part of this world, the whole world seems to be real. So it is very difficult for us to convince ourselves that all this is just a dream. It all seems so real. But even when we are dreaming, what we are seeing, it seems so real. In dream, we may meet someone who we know died 10, 20 years ago. But when we see them, though we may think, oh, I thought this person was dead, they're so real, we cannot doubt it. We are seeing that person. Definitely. This is the strength of the illusion. Yes. Especially when we, by the way, it's very important aid, dreams, I mean, because sometimes they are so vivid. Oh, yes. Very much. And then really you start to understand that actually it's as if you come into this life from some other life, some parallel from some that also is going on somewhere, and you start to realize that actually what is going on. I mean, before you hear guru's words, actually what we know about ourselves, we mostly, I mean, this spiritual knowledge, it comes from some source, from guru, from books. But when we are told, when we heard this truth, when we start realizing, yes, it seems that actually it is dream. It looks like this because everything is transient. Yes. It cannot be. It cannot. Especially when we lose something very dear to us, or something happens that we cannot. We would like to somehow turn back, but it's impossible. Then you start to understand actually everything is transient, except one thing. Except I am. Yes. That is the only constant. I hope I don't have to translate this, but I can say it because I can say it very poorly in 1-2 sentences in Finnish. Että oikeastaan se, mistä Leena tässä puhuu, on tämä, että me ei oikeastaan osata epäillä, vaikka meidän pitäisi periaatteessa epäillä kaikkea, mitä me nähdään ja havaitaan, koska Bhagavanin mukaan tämä on kaikki aivan yhtä todellista tai epätodellista kuin uni, niin meidän pitäisi pystyä epäilemään tätä, ei vain silloin tällöin, kun harjoitetaan itsetutkimusta tai tulee sellainen tilanne hetki päälle, valo välähtää, vaan että kaiken aikaa tulisi epäillä. Mutta miksi näin ei ole, niin Michael tietysti sanoi, että kun me ollaan niin totuttu tähän, että tämä näyttää niin todelliselta, niin kuin joku eläväinen unikin voi olla. Leena tuossa sanoi, että joku unikin voi olla niin todellinen, että siihen ei voi olla uskomatta. Ja Michael viittasi siinä, että no tietenkin vaikka nähdään joku kuollut sukulainen tai kaveri, ystävä unessa, niin vaikka me ajatellaan, että hetkinen hän on kuollut, mutta silti me uskotaan siihen hahmoon. Se on niin toden tuntunen. So that's the best I can do. Yeah. Okay. Just to give you the context in which Elena asked her question, it's about verse 32 of Uڵḷadu Nāṛpadu. What Bhagavan says in this verse, that is, in the Upanishads, in the Vedas, it is said, "You are that."
So when we are told you are that, what should be our response? That is what Bhagavan is indicating here. So what he says in this verse is, when the Vedas proclaim that is you, instead of oneself knowing and being oneself by investigating what am I, thinking I am that, not this, is due to lack of strength, because that alone is always seated as oneself. That means that is why the Vedas say that is you. That here means Brahman. Generally, we think of Brahman or God as something other than ourselves. So long as we think it's something other than ourselves, our attention is going outwards. So the reason the Vedas say that is you is so that we cease thinking of that as something other than ourselves and recognize that is what I actually am. If we understand that that is I, what should we investigate? Oh, if I am that, then what am I? Obviously, if I am Brahman, I'm not this body. Merely thinking I am that Brahman, I am not this body, it's necessary to understand that, but we don't have to continue thinking it. What we need to do when we understand I am not this body, I am that Brahman, is to investigate, okay, if I am that, then what am I? That is the point of this. That's what Bhagavan in this verse is pointing out. What is the purpose of Mahavakya? The reason Bhagavan says this is most people who study Vedanta, if you study Advaita texts, there are so many elaborate arguments for why we are not this body or this mind or the five senses or the five organs of action, or we're not. They analyze all these things that are not ourselves, and they conclude we are that Brahman, but they don't go any further. Why do we need? Of course, we need to understand that we're not this body or anything, but the aim of understanding that we're not this body is so that we can investigate what we are. Pikakäännöksenä tästä lyhyesti, niin kun Vedoissa ja suuret totuudet, Mahavakkiyat, yksi niistä on, että sinä olet se tai sinä olet Brahman, niin vaikka se on totta, että me emme ole tämä keho ja mieli, vaan me olemme Brahman, niin sen pelkkä älyllinen tiedostaminen ja toistaminen, että minä olen Brahman, ei sinänsä hyödytä. Jos Bhagavanin mukaan, mitä Michael tässä viittasi erääseen tekstiin, että jos sulle sanotaan, että sinä olet se, niin meidän ensimmäinen kysymys pitäisi olla heti, että olenko? Kuka minä olen sitten? Niin kuin, että kääntäisi huomio siihen, jos minä olen Brahman, niin minun pitäisi tuntea tämä Brahman, eli oma itse, eikä niin kuin jäädä sitten vaan toistamaan, että minä olen Brahman, niin kuin ehkä jossain meditaation tai joogan muodossa voi olla just tällaista, että toistetaan tätä, vaikka se on totta, mutta miten se hyödyttää, jos meidän pitäisi kääntää, jos joku sanoo meille, että sinä olet Brahman, niin siellä pitäisi olla sellainen asia, että herättää kiinnostuksen, että jaa, no kuka minä sitten olen, kuka minä olen, olenko minä tosiaan Brahman? Lauri has something, I guess. Yes, no? kind of, relates to this, what we were just talking here, that Ramana Maharshi, he also said that the silence is the greatest teacher. So then should we strive towards silence, and what should be our attitude to thoughts as such, that should there be less of them, or what? Okay. Oot vähän. Eli tässä kun Ramana opetuksessa on myös olennaista tämä hiljaisuus. Eli pitäisikö meidän jotenkin tavoitella tätä hiljaisuutta päin tai kohti, vai mikä tämä hiljaisuus sitten, mitä se tässä tarkoittaa tässä yhteydessä? Go ahead, Michael. What is silence? That's what we need to understand first. That is, silence is our own real nature. So even now we're in a state of silence, but we are not aware of the silence that we actually are. Why is that? Because we have risen as ego. As soon as we rise as ego,
we project all this, all these other things. So now we're in a state of noise. The origin of this state of noise is the rising of ego. So in order to experience the silence that we actually are, we need to turn our attention within. Other thoughts do disturb silence, but thoughts are not the problem. The problem is we allow our mind to go out towards those thoughts. So Bhagavan said, don't worry about thoughts. It doesn't matter however many thoughts arise, so what? Whenever any thought arises, we need to investigate to whom it has arisen. Thereby our attention will be turned back towards ourselves. If we attend to ourselves, the thoughts will automatically subside. They'll come to an end because the thoughts cannot live without our attending to them. Sorry, you want well, to translate? Piece of cake, yeah. Eli tässä niin kuin, kysymys on siitä, että niin kuin Bhagavan aina korosti sitä, että ei ole mitään väliä, kuinka paljon ajatuksia tulee. Tuli niitä kuinka paljon tahansa, niin se ei ole tärkeää, vaan se, että pitäisi kysyä, no, kenelle se ajatus tuli, ja kääntää se huomio takaisin kohti itseään. Että tämä, niin kuin, tässä kun puhuttiin tästä hiljaisuudesta, niin eli tällä hetkellä tämä meidän olemassaolo, tietoisuus on lähinnä, että me ollaan tietoisia tämmöistä metelistä ja taustakohinnasta ja muusta, johtuen tästä, että kun me noustaan egona olemassa olevaksi ja kaikki tämä muu ilmenee myös, niin se on sitä ääntä ja meteliä. Ja hiljaisuus on taas toisaalta sitä meidän todellinen luontomme. Ja se on se hiljaisuus ja mouna, miksi Bhagavan sitä kutsui. Se hiljaisuus on meidän todellinen oma itsemme, mutta nyt kun me ollaan niin kuin egona olemassa, että minä olen tämä persona ja tämä keho ja sitten on maailma ja muut ihmiset ja kaikki, niin siinä näkövinkkelissä on niin kuin vaan nyt meteliä. Ja hiljaisuus tietysti löydetään tai saavutetaan sillä, että tunnetaan itsemme, joka on itse, meidän perusolemus, oma itsemme on tämä hiljaisuus. No ainakin pääosin käänsin. Okay. Yeah. Thanks. That was okay, Lauri? Yeah. Okay. Thanks. That is, we cannot find silence outside ourselves. We can find silence only within ourselves. Eli hiljaisuutta kun ei voi löytää ulkopuolelta meidän ulkopuoleltamme, vain ainoastaan sisältämme. Bhagavan has said the real teaching is only the teaching in silence. Eli Bhagavan on sanonutkin, että se varsinainen opetus onkin just tämä hiljainen opetus. So why are the words necessary? No miksi sitten sanoja tarvitaan? That is because our mind is outward going, we need koska the meidän words. mielemme on ulospäin suuntautunut. We need the words. Me tarvitaan sanoja. To turn our attention back towards ourselves. Tarvitaan sanoja, jotta käännämme huomioon takaisin kohti itseämme. To find the silence that's always in our own heart. Löytääksemme sen sydämessä aina olevan hiljaisuuden. So to kind of turn the mind back inwards. Yes. All right. Kääntää mieli takaisin kohti sisäänpäin. Jan, you had something. Sorry. Go ahead. I know. It was just a question in chat I replied to. Okay. I thought you had some other questions. Onko muita kysymyksiä? Vähin käy, mutta laadukkaaksi vaan muuttuu. Shruti, and do you have something over there? You want to ask? Yeah. Go ahead. The question was that, like, how do we know that awareness is independent of the functioning of the brain? Because even in the deep sleep, brain is working. So, in whose view? In deep sleep, are you aware of the body or the brain or anything? I can translate fast. George asked here that how can we determine that? George, sorry, I'm not translating. I'm speaking English now. Sorry. At least it wasn't Afrikaans or something. Tässä George kysyi, että miten sitä voi olla, voiko sitä olla varma, että tämä syväunikin ei olisi
jotain aivojen tai tämmöistä, aivot on silloinkin toimivat myös syvän unen aikana, niin Michael kysyi, että kenen näkövinkkelistä. Okay? That is, we are so accustomed to taking this material world to be real. Me ollaan niin totuttu pitämään tätä materiaalista maailmaa todellisena. As Elena was saying, we need to be willing to doubt everything. Niin kuten Leena tuossa aiemmin totesikin, että meidän täytyy olla valmis epäilemään kaikkea. So long as we take our present state to be anything other than a dream, niin kauan kun me pidetään tätä nykyistä olotilaamme minä muuna kuin unena, then it seems we are born into this world. Niin se näyttää, että olemme syntyneet tähän maailmaan. There were so many people before us. Oli niin paljon ihmisiä meitä ennen. And there'll be so many people after us. Once we go, the world will continue. Ja meidän jälkeemmekin on tulemaan monia ihmisiä. Maailma jatkuu meidän jälkeemme. All this is how things seem to us. Tältä se meidän näkökulmasta näyttää olevan. Because our present state, because now we experience ourselves as this body. Koska nyt me koemme itsemme olevan tämä keho. Because this body seems to be I, it seems to be real. Ja koska tämä keho tuntuu olevan minä, niin se tuntuu myös olevan todellinen. And because this body seems to be real, the whole world seems to be real. Ja koska keho tuntuu olevan todellinen, koko maailma tuntuu todelliselta. But if we think about dream, mutta jos ajatellaan unta, so long as we are dreaming, niin the dream body seems to be I. Eli niin kauan kun nähdään unta, se unikeho tuntuu olevan minä. And so the whole dream world seems to be real. Ja koko unimaailma tuntuu todelliselta. If we were to have this conversation in a dream, jos me kävisimme tätä keskustelua unessa, you would say the same thing to me. How can you say my body doesn't exist in sleep? It's seen by other people. Sanoisit ihan samalla tavoin, että miten niin mukaan mun keho ei ole olemassa silloin, kun olen syvässä unessa. And you can call your wife as a witness. Voit kutsua vaimosi todistajaksi. She can be a witness to say your body doesn't disappear when you go to sleep. Hän voi todistaa, että sinun kehosi ei haihdu sillä aikaa, kun olet syvässä unessa. Those arguments will all seem very convincing. Kaikki nämä väittämät tuntuvat varsin vakuuttavilta. So long as you're dreaming. Niin kauan kun näet unta. But when you wake up, mutta kun heräät, you will understand the whole thing was just your own mental fabrication. Niin huomaat, että se oli kaikki omaa mentaaliaktiviteettia. So since the dream world seems as real as this world, so long as we're experiencing it, eli toisin sanoen, koska unimaailma tuntuu niin kauan todelliselta, kun sitä koetaan ja nähdään, we need to doubt whether this our present state is anything other than a dream. Meidän on epäiltävä, onko tämä nykyinen valvetila sen kummempi asia kuin uni. Is there anything we experience in this state but we couldn't experience in a dream? Onko tässä tilassa mitään sellaista, mitä me ei voitaisi kokea myös unessa? There is absolutely no evidence that this is anything other than a dream. Ei ole mitään todisteita siitä, että on yhtään sen kummempi kuin uni. Because whatever we experience in this state, we could equally well experience in a dream. Koska mitä tahansa me tässä tilassa koetaan, voitaisiin yhtään kokea myös unessa. We say, oh no, but in this state, it's the same day after day. Mutta tässä tilassa jokainen päivät jatkuu normaalin tapaan päivä kerrallaan. But while you're dreaming, what makes it seem that this is a continuous state is because of our memories. Mutta unen aikana se näyttää jatkumolta, koska meillä on muistomme. We have the same memories in dream. Eli tuossa oli valvetilaan liittyen ja samat muistothan meillä on tietysti unessakin. If someone asks you in a dream, can you remember your childhood? Jos joku kysyy unessa, että hei, muistatko lapsuudestasi mitään? Can you remember what school you went to? Muistatko mitä koulua kävit? You will remember all those things. Muistat kaikki nuo asiat. So it seems to us in a dream, but there's a continuity in the dream also. Niin, se tuntuu unessakin, että siinä on tämmöinen tietty jatkumo ja muistot olemassa, niin kuin valvetilassa. So there's no
whatever state we are currently in, seems to be waking. Niin, se missä nyt tuntuu, että se tila, missä nyt tunnumme olevamme, on valvetila. So there's no evidence that this is anything other than a dream. Ei ole mitään todisteita siitä, että ei ole sen kummempi kuin uni. Most people won't be willing to accept this. Suurin osa ihmisistä eivät pysty hyväksymään tällaista väitettä. Because they are attached to this dream world. Koska ne on niin sitoutuneet ja sidoksissa tähän unimaailmaan. It is up to us. Se on meistä kiinni. Bhagavan doesn't force anyone to accept this. Bhagavan ei pakota ketään hyväksymään tätä. But if we are seeking the truth and the truth alone, mutta jos me etsimme vain ja ainoastaan totuutta, we need to be willing to question everything. meidän täytyy pystyä ja kyetä kyseenalaistamaan kaikki. Question everything means we need to be willing to doubt everything. Eli me täytyy kyseenalaistaa, eli epäillä kaikkea toisemme. We shouldn't we take it for granted that this world is real. Me pidetään itsestäänselvyytenä, että tämä maailma on todellinen. But we have no evidence that it is real. Meillä ei ole mitään todisteita. But it's anything other than a dream. Että se on mitään muuta kuin uni. Does that help at all? Yes. So, in the same way, is there any evidence that this dream state and waking state and deep sleep all are just the result of the functioning of the brain? This also we cannot refute, is it? That is in science, well, in philosophy, but it's also accepted in science. There's a principle called Occam's razor. Are you familiar with that term? No. Okay. No, yeah. Occam's razor is what is otherwise called the principle of parsimony. That is, for any given set of data, there are a number of explanations. We should always favor the simplest explanation. That's great. Eli tässä George kysyi sitä, että onko oikeastaan mitenkään todistaa sitten kuitenkaan, että tässä ei olisi kysymys tämmöisestä aivotoiminnasta kuitenkin. Ja Michael viittasi tämmöiseen, en muista sitä sanaa, mikä tuossa mainittiin, mutta tällaiseen tieteelliseen filosofiseen todistustapaan, että monista eri vaihtoehdoista pitäisi aina valita se kaikkein yksinkertaisin vastaus tai vaihtoehto. That is a complicated explanation, makes more assumptions. Koska monimutkainen selitys taas lisää muita lisäselityksiä. So it is less likely to be true than a simpler explanation. Ja se on todennäköisemmin virheellinen verrattuna yksinkertaiseen selitykseen. The simplest explanation for all that we now experience is that it's a dream. Yksinkertainen selitys kaikille on, että tämä on pelkkää unta. Yes, it is possible that there is a universe out there, but it's all started with a big bang 30 billion years ago or whatever. Että on tietysti mahdollista, että on olemassa universumi, joka alkoi miljardeja vuosia sitten. It's also equally possible that this world was created by God in 7 days. On myöskin mahdollista, että Jumala loi tämän kaiken 7 päivässä. There are so many possibilities. On niin monia eri mahdollisuuksia. But all these possibilities assume that the world exists independent of us. Mutta kaikki nämä perustuu siihen, että maailma on todellinen itsenäisenä entiteettinä. Whereas the explanation that this is all just a dream, kun saa sen sijaan selitys siitä, että tämä on kaikki pelkkää unta, makes the minimum number of assumptions. Siinä on kaikkein vähiten näitä olettamuksia. That is, we know we are the subject. Tiedetään, että me olemme se subjekti. All these other things are objects. Kaikki muu on objekteja. Why should we assume that these are anything other than our mental creation? Miksi olettaisimme, että ne on mitään muuta kuin meidän ajatuksia tai mentaalirakenteita? If this is all just our own, if it's all just a dream, jos tämä on kaikki kerta unta, we are not assuming anything that we are not now experiencing.
Me ei odoteta mitään muuta kuin se, mitä me juuri nyt koemme. Whereas if you assume that this is not a dream, but this world existed before you were born, it's going to exist after you die. Mutta sitten jos oletetaan, että tämä ei ole unta, että tämä maailma oli olemassa ennen kuin synnyit ja jatkuu olemassaoloa kuolemasi jälkeen. You have to assume the existence of so many things that you don't know. On hyväksyttävä niin monen eri muun asian olemassaolo, mistä ei tiedetä mitään. You have to assume that there was a big bang, or there was a God who created it in 7 days, or whatever. Or it was Brahma who from his mind created it. There's so many explanations, but these are all complicated explanations that make so many assumptions. Eli sitten tulee vaihtoehdoksi nämä monet eri selitykset Big Bangista, Jumala on luonut maailman ja Brahmanin ajatuksena ja koko maailmankaikkeus syntyi ja niin edelleen. Ja ne on täynnä tämmöisiä erinäisiä olettamuksia. Some of those other explanations may be true. Maybe it is all the thought of Brahma. Osa näistä selityksistä voi olla tosiaankin, esimerkiksi, että tämä on kaikki Brahman, eli Jumalan ajatusta. Maybe it was created by God in 7 days. Tai sitten Jumala loi tämän 7 päivässä. Maybe it did all start with the Big Bang. Ehkä se kaikki alkoi tällä Big Bangilla. But these are all, these involve so many assumptions which are unnecessary assumptions, because the simplest explanation is just my dream. Niin, koska nämä tuo muassaan nämä monet eri lisäselitykset ja selvitykset ja tekee sen paljon monimutkaisemmaksi kuin se, että tämä on itse asiassa vaan minun tai uni. If all this is my dream, there's only me and my mind. That's all there is. That's the simplest possible explanation. Eli yksinkertainen selitys tässä on tietysti se, että on kaikki unta tai minun unta ja kaikki tämä on tätä samaa unta. Not only is it the simplest explanation, se ei pelkästään ole siis yksinkertaisin selitys. It's also accepting responsibility for all the problems we face. Siinä myös otetaan vastuu kaikesta niistä ongelmista, mitä me kohtaamme. And also, it enables us, if we are responsible, then we can find the solution. Eli jos meidän on vastuussa kaikessa, niin silloin meidän täytyy löytää myös ratkaisu näihin asiaan. George, go ahead. Yeah, I thought this simplest explanation may be a Big Bang, because we have proof for Big Bang. What proof? So scientists have proved that it is possible. You have to assume that the scientists that those scientists exist apart from you. If those scientists, if this is a dream, those scientists are just your own mental fabrication. Moreover, even in science, there's no consensus that the Big Bang is now the most popular theory, but not all. There are other competing theories for explaining how the world came into existence. Eli tässä on tosiaan on niin monia teorioita, miten tämä maailmankaikkeus syntyy. Ja tähän alkuun Michael totesi Georgin kysymykselle, että jos Big Bang on todistettu ja on todistettavissa oleva väittämä maailmankaikkeuden synnystä, niin Michael kysyi, että no missä nämä tiedemiehet on muualla kuin sun mielessä? Että onko ne erillään itsenäisesti olemassa vai etkö sinä ajattele niitä? And the only thing that is certain in science ainut varmaa tosiasia tieteessä on is that the theories that we believe nowadays, eli ne teoriat, mihin nyt tänä päivänä uskomme, 100 years hence, 100 vuotta tästä eteenpäin, most of our theories will be found to be invalid and we'll have new theories. Suurin osa näistä teorioista todetaan epätodeksi. So if we want an eternity of entertainment, jos halutaan ikuisuuden verran viihdykettä, science will provide it for us. Tiede suo sen meille kyllä. But it is not exactly true, I think, because for example, like Newton's theories, yes, when Einstein came, it modified. But in some approximations, Newton's theories are valid.
Yes, yes. So, because suppose you see some phenomena, whatever theories you bring, those theories will be should be consistent with the experimental evidences. Yes, but Newton, it can modify. Yeah. Newton's theory has done very well. It has survived several hundred years. But there were other theories. They used to believe there was something called ether. Yes. Until about 100 years ago, people believed in ether. It seemed to explain so many things. It was a very good theory. But sooner or later, more evidence came, and that theory was found not to be, it was no longer adequate to explain the new evidence. So science will always be finding new evidence. And so the theories we have now will no longer be adequate. Newton theories are fine at a certain level, but at a subatomic level, they're no longer adequate. They can't explain, they can't explain quantum phenomena. Yes. So long as we're looking outwards, our theories will always be getting more and more and more complicated. If we look within, things will get simpler and simpler. So it's up to us. Do we want simplicity or do we want complexity? I'll translate a bit. Can I say something? I'll translate shortly, if I remember anything anymore. Tässä oli ajatuksena siis se, että jotkut teoriat tieteestä tosiaan pitävät jo pitkääkin paikkansa ja pitävät kutinsa, kuten esimerkiksi vaikka Newtonin painovoimateoria. Monet asiat pitävät paikkansa ainakin tiettyyn pisteeseen asti. Ja sitten on taas toisaalta monia teorioita, mitkä sitten eivät niin kauan kestä aikaa. Vielä 100 vuotta sitten uskottiin vaikka eetteriin ja se ratkaisi niin monia eri asioita se eetteri-asia. Ja nyt sitten jälkeenpäin se ei enää niin kuin ole ollenkaan arvossaan tämmöinen eetteriin perustuvat teoriat. Eli kaikki nämä tieteelliset tutkimukset, niillä on oma paikkansa ja ne varmaan on päteviä tietyn ajan, kunnes ne sitten kumotaan jollain muulla uudella teorialla. Okay, George, go ahead. Yeah. Or I mean, Shruti, go ahead, sorry. Yeah. So there is one very nice story about Narad Muni and Lord Krishna. Yes. That how Lord Krishna explains Narad Muni about what is Maya. Yes. In terms that how is this world a Maya or is this world a real? He really makes him feel that. Yes. So if we follow that and like everything is Maya, yes. And like you mentioned earlier that in this world, whether this is a virtual world, this is dream or this is reality, we do not have any way to show that. Yes. But in this world, when I dream, there is one difference. In my dream, in this virtual world, maybe I am in Finland at one moment and next moment I can be at Arunachala. In some dreams, but not in all dreams. Yes. But because it's not possible in this worldly world. Yeah, because there are dreams of different quality. Like if you watch a film made in the 1920s, the quality of the film is quite different to the quality of the film made in the 2020s. But yes. Though the modern day productions are far superior in quality, they are still equally just films. So some dreams are very good productions. Some dreams are not such good productions. So the dreams in which you can be in Finland at one moment and in Tiruvannamalai the next moment, they are poor quality productions. They're not so convincing. Whereas some dreams, even the dreams we have at night, some are so convincing, they seem as real as this world. Lyhyesti tässä käännän, että Shruti tässä sanoi, että kun unessa hän voi kuvitella olevansa nyt tällä hetkellä Suomessa ja toisella hetkellä vaikka Intiassa, Tiruvannamalaissa, mutta siis tässä valvetilassa tälle ei ole, että voi olla nyt Suomessa ja seuraavassa hetkessä jossain muussa maassa. Että niin kuin siinä mielessä hän epäili tätä unen ja valvetilan yhtäläisyyttä, mutta Michael mainitsi, että unet on vähän niin kuin hyviä tai huonoja elokuvatuotantoja, että 20-luvulla oli tosiaan
ne filmit, mikä silloin tehtiin, jos niitä vertaa tämän päivän tuotantoihin, ne on huomattavasti niin kuin heikompilaatuisia elokuvia. Ja Michael mainitsi tuossa, että semmoinen uni, missä olet ensiksi Suomessa ja seuraavalla hetkellä Tiruvarmalaisessa Intiassa, niin ne on näitä heikkotasoisia, huonotasoisia elokuvia, jos näin voi verrata. Eli tosiaan ne on kuitenkin sama aineesta, unet, toiset on vaan laadukkaampia kuin toiset. Okay? So can I have just one more thing? Of course. Because we have freedom of will, we have freedom to choose whether we like to believe in the Big Bang or creation in 7 days or creation by Brahma or any other thing. We are free to believe whatever we want to believe. If we believe in free will, we're also free to want to believe free will or not want to believe free will. So we have endless freedom of will. Tässä on vapaata tahtoa, Michael esitti, että meillä on vapaa tahto uskoa mihin tahansa teoriaan. Jumala oli 7. päivässä maailman, Brahmanin ajatus tai Big Bang tai mikä tahansa teoria, niin meillä on vapaus uskoa mihin tahansa, vapaa tahto uskoa mihin tahansa näistä teorioista. Okay? But the question is, what is truth? Whether we believe... Good question. Whether we believe what we like, that is not the right way, I think, right? Yes, we have to go by, if we are wise, we would go by evidence. So is there any evidence that this is not a dream? I want to ask. If you can show me some evidence that this is not a dream, I'm very interested to see it. First, I want to know whose dream is it? Who is asking the question? The one who sees the dream, it's their dream. Who is that? You Michael, alone can answer that for yourself. No one can tell you. So Michael. We all are one. That's one way of saying it. Elikkä, niin, jos voit todistaa, Michael sanoi, että jos voit todistaa, että tämä nykyinen olotila ei ole unta, niin sitten hän on valmis kyllä kuuntelemaan, että mikä on sitten totuus tosiaan. Mutta miten todistaa, ei ole mitään tapaa todistaa, että tämä ei ole yhtä samanlainen kuin mikä tahansa uni. Okei? Okay? Shruti, you want to continue? No, I don't have anything else. But in your dreams, yes. Yes. Actually, Michael, maybe it is, by the way, it's a question of will, because you said that, as I understand this, that this our personal will lead to consequence. This free of consequence. You said a good phrase. Someone said this. I mean that as long as we have free will, we accumulate our karma. Yes, yes. Just accumulate. I mean that it doesn't. By the way, I wanted to ask. For example, in an example with professor. I mean, desire to become professor. For example, someone wants and someone doesn't become professor, becomes. And next, let's say. Life. This will can work as maybe yes, maybe no. I mean that it doesn't matter whether this person became or not a professor, but just these consequences will manifest in some next lives, as I understand. Yes. Lyhyesti, että Leena tässä sanoi, että tämmöinen halu esimerkiksi tulla nyt professoriksi, mikä oli esimerkkinä tuossa aiemmin, niin vaikka ei tässä elämässä tulisikaan näin käymään, niin voisi olla, että se on seuraavan elämän kysymys, että silloin tämä tietty toive tai halu toteutuu. Niin tietysti miksei näin. So I mean that this free will, the only thing that it can cause only harm, actually. I mean that when it is not directed to eliminating our ego. Yes. It just causes harm, and it doesn't matter what kind of desire it was, the good desire or bad desire, it is a very, very dangerous weapon. Yes.
So we had to handle it very carefully. Yes, it seems so, yes. Eli vapaa tahto on vaarallinen ase. Someone wrote, I just saw a comment popped up. Someone asked whether someone has studied the evidence for the Big Bang. I have studied the evidence for it. No niin, eli I asked, do you actually like understand it? I don't understand it, but I've examined the evidence. Yeah, okay. So my question, what I mean is, I've examined, is there any evidence that anything exists independent of our perception of it? Is there any evidence that this is anything other than a dream? I have been thinking about this for 40, 50 years. I still haven't found any evidence. Maybe someone has, but if they found, I'd be very grateful if they'd share with me. The thing is, it is also the universe is whatever we think of it. But if we like know like the proof of Big Bang and we can follow it completely, then as far as our own mind and intellect concerned, then it will be real for us as well. But so even it is then, actually in the mind. Whatever we understand, it's based on the assumption that this world exists independent of our perception of it, that this world is something other than a dream. Yeah. So if we go down to basics, then it's unnecessary to examine all the other evidence, because when we find there's a flawed assumption, that is, all of science is based upon a flawed assumption, the assumption that this world exists independent of our perception of it. They may be right, but there's no evidence. So ultimately, science, within its own sphere, science is very good. It's very diligent in examining evidence and questioning its own theories, its own assumptions. Scientific method is very much to be appreciated, but it's based upon a basic metaphysical assumption for which there is no evidence. Eli tämä kaikki tiede perustuu, vaikka kuin tässä Jaan esitti, että jos tavallaan universumi on olemassa ja tämä Big Bang-teoria, että siinä voi mennä niin kuin ihan siihen alkuräjähdykseen asti. Ja Michael sanoi, että niin kauan kaikki nämä oletukset perustuu tieteen nimissä siihen, että maailma on itsenäinen olemassaolo, oma itsenäisen olemassaolon riippumatta sen näkijästä. Ja tämä on taas sitten just se, mistä Bhagavan opetti tai kyseenalaisti, käski meitä tai pyysi meitä kyseenalaistamaan tämän olettamuksen. Okay? Well, maybe I can kind of follow this. You know, the world is just a dream path quite far. But then when I think that, oh, Michael is also just a figment in the dream, or Jussi's a figment in the dream, then that for me causes problems. Like, I feel like that's pretty arrogant from my part to assume that. If this is your dream, if all this is your dream, not only is Michael a mental fabrication, not only is Jussi a mental fabrication, but so is the person you take yourself to be. Eli tässä on se pointti, just I'll do it fast. Tässä on se pointti, että kun Lauri kysyi, että hän jotenkin pystyy ymmärtämään, että kaikki on vain unta, mutta miten sitten myös Michael on niin kuin unta ja Jussi ja kaikki muutkin asiat. Ja Michael vastasi, että tämän unennäkijän kannalta itse asiassa myös tämä Lauri unihahmona on tässä osa sitä unta. Eli kaikki tässä on osa sitä, niin kuin sitä egon unta. Yes? So Lauri is no more real than Michael or Jussi. We're all a mental fabrication. Right. Well, okay. I have to follow that more experientially and again. Yes. Thank you. Thanks, Jan. Thank you. Namaste. Enjoy your dream work. Yeah. I'm a dream money, I'm a dream food. Yeah, thank you. I will very much.
Goodbye. Bye-bye. Great to see you. Right. So, actually, it's quite much to talk about. Yes, is there, generally. onko kysyttävää vielä tässä kohtaa vai onko ilta jo siinä vaiheessa, että asking just, is there anything, questions anymore, or shall we consider calling it a day or evening? Voisinko vielä kysyä yhden kysymyksen tuosta vapaasta tahdosta? Of course, ole hyvä. Että jos ei individualismia ole ollenkaan olemassakaan, eli sitä niin kuin egoa. Yksilöä. Niin, yksilöä. Että jos se niin kuin, niin miten silloin voi olla vapaata tahtoa? Että miten voi sanoa, että on vapaa tahto ja samaan aikaan sanoa, että sitä ei ole? Nico is asking, if there is no individuality or person, how can there be then free will? That is, the one who has will is not the person we seem to be. It is we who take ourselves to be this person. Eli se vapaan tahdon omaava ei ole tämä henkilö, joka me luulemme olevamme, vaan sen takana oleva, miten se nyt kääntäisi. Eli se todellinen henkilö tämän kuvitellun persoonan takana, jolla on vapaa tahto. The will doesn't belong to Nico. The will belongs to the I that is aware of itself as I am Nico. Eli se sun vapaa tahto ei ole Nikon, vaan sen egon, sen minän, joka on sen Nikon niin takana. Onko se ego todellinen sitten? No then Nico asked, what about then is the ego real then if it has this will? It seems to be real. Se näyttää olevan todellinen. It is not real. It is not real, but it's only in the view of ego that all this seems to be real. Eli se tuntuu olevan todellinen ja sen näkövinkkelistä kaikki muukin tuntuu todelliselta. If the seer, if the perceiver of all this is not real, then everything that is perceived is also not real. Eli jos tämän kaiken näkijä kokija ei ole todellinen, niin myöskään kaikki mitä me nähdään ei ole myöskään todellista. So long as we perceive anything, the perceiver seems to be real. Eikä niinkään kuin jotain asioita havaitaan, niin sen vastaanottaja, havaitsija tuntuu olevan todellinen. But just because it seems real doesn't mean it is real. Mutta vaikka se vaikuttaa ja tuntuu olevan todellinen, ei se tarkoita sitä, että se on todellista. That is why we need to investigate ourselves. Sen takia meidän täytyy tätä tutkimusta harjoittaa. To see whether or not we are real. Tutkiakseni, ottaakseni selvää, olemmeko todellisia vai ei. Että sitä ei voi, tai voiko sitä suoraan sanoa, että ei olla todellisia niin kuin kukaan? Ei varmaan. Niin, sitä ei tiedä kukaan. Vai? Niin. Jos sä oot todellinen, tai tämä ego-entiteetti on todellinen, niin kaikki tuntuu olevan yhtä lailla todellisia, koska mieli itseään voi epäillä. Mutta jos se havaitaan, niin kuin Michael on sanonut tuossa, että jos se huomio käännetään kohti tätä egoa, eli omaa itseään, ja havaitaan, että se ego ei ole todellinen, niin silloinhan mikään muukaan asia ei ole todellinen sen jälkeen. Se on kai tämmöinen näkökantakysymys tässä, tai näkövinkkeli. So Michael, I was always wondering this Shakespeare, the one line that everybody knows, even though no one has read all his books, I guess. No one wants to, okay, maybe someone has, I haven't. But we all know this. This is my idea, maybe, that to be or not to be, that is the question. And this being, I think, can it be thought that it's a question of this ego? Because to be is or not to be. It means the ego. If there's an ego, then there's everything. And if it's not, then there's nothing. So if to be or not to be is really the question. To be, being, of course, is natural. Existence, being is. But I mean, I feel that it's part of a person, individual person, someone specific. Like I probably took it out of content totally, but somehow
I haven't read Shakespeare, but I believe the context in which that was said was Hamlet was I think he was contemplating suicide. Yeah, I think so. So he's talking about the existence of the body. Yeah. Because he takes himself to be that body. Shall I remain? Shall I continue, or shall I die? Yeah, somehow, something like that, yes. Yes. But that brings in a very deep, we can go into very deep philosophy when we begin to talk about being or existence. Yeah. But in a way, I think there's maybe not time to go into that now. But just put it short, I like the idea anyway in this Bhagavan's teachings and all this, that thinking about scientific proof or anything, the one fact is that everybody knows that I am. No one can doubt existence of oneself. Of course, knowing who exists, who am I, is another question, of course, to follow. But you underestimate philosophers. There are philosophers who doubt, who think that it's reasonable to say that philosophers, when they talk about Descartes, his famous claim, I think, therefore I am. There's some philosophers who say, oh no, that's invalid, because all you can say is there is thinking, not that I think. Nobody's thinking. But where they go wrong, those philosophers who question whether I am, what they are questioning is not our existence, they're questioning our identity. Yes. Our identity can be questioned, but our existence cannot be questioned. Because we must exist in order to question our existence. We may not be what we seem to be. We may not be this person, we may not be this mind, we may not be any of these things, but we do exist. So as you say, I am cannot reasonably be doubted. But philosophers are great at believing unreasonable things. That's why their I'm so speciality. Happy. I'm so happy I'm not a philosopher or something. No, but I mean, it's so simple. Like many times it's been said before, that it's so simple that we don't see it. It's so obvious that we're looking over somehow, neglected. And those people who are very brilliant, who are very, very smart, they are very good at overlooking what is obvious. And I like this Buddha example, when he actually, how subtle you have to be, how you can strongly feel as soon as you see all this imperfection in the world. You immediately try to escape, immediately try to solve this problem. Just because we can see so much of these imperfections and all these horrible things we can see, and somehow we just, it's okay. Of course it's very bad. Of course we don't agree with. Yes, we somehow try to struggle and to do some good things, but to how to solve even this I mean, of course try to solve, but not radically. I mean, to solve once and forever. So something like we all happily live in denial. But one thing we all know, one day this body is going to die, but we all live as if this body is going to live forever. Yes. By the way, maybe we just live as if this body is going to live forever, because like you said, this Chit-Jada Granthi, it has this part of eternity. Exactly. Bhagavan pointed that out. Bhagavan said, though everyone knows they're going to die, our own death never seems real to us. Yes. Because we know that deep down we know we cannot be non-existent. Yes. This is yes. Yes, but I mean, and you said in some of your videos that when we fed up with all these toys of the world,
Right. And I like this, and I liked, sorry, everybody who appreciates science. I also appreciate it in measure on this world, for example. But I mean that you said this wild science. Yes, because yes, somehow I can agree with it. Because even when we talk about siddhas, that someone due to strong tapas, develop this siddhis, and this siddhis allowed to do whatever, actually, to have whatever movie we like. Yes, yes. It is also it allows us to delude ourselves in any way. Yes, we like. even more beautiful and so. Yeah. Okay. Thank you, Michael. Thank you very much, Michael, for your kindness. Thank you very much for your time. Thank you so much. Yeah, we took all thanks to Bhagavan. Yes, exactly. And thank you, everybody who participated. There are still a few of us here hanging on. Thank you very much. Thank you. Thank you. Bye. Nice. See you next time. And I'll put this on YouTube so you can check out afterwards how things went. And thank you, Michael. See you later. It's only the really derelict alcoholics who stay on after closing time. Michael, I would stay with you forever, Michael. Yeah, that was the wrong thing to say, I think. So, all right, Michael, but regards back home and all the good. Best for you. See you later. Bye-bye. Thank you very much. Where is back home? I think it's inside of us. Yes, exactly. Just think, I don't have to even mind losing my keys. Thank you. Thank you. I lost my keys long ago. I've been searching for them ever since. Yeah, actually, exactly. The keys lost. The keys. Yes. Okay. Okay. Thank you, everybody. Okay. Good evening or good night. Yes. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye. Right.